Tervetuloa Jebet ja tunteet podcastiin. Mun nimi on Liban ja meillä on tänään vieraana Hassan Michael. Me puhutaan Hassanin kanssa erilaisista miesroolihahmoista, velistä, isistä ja muista ystävistä. Lisäksi me keskustellaan tunneälykkyydestä sekä herkkyydestä ja hänen kasvusta, hänen uutta albumia kohti. Tervetuloa ja mukavaa kuuntelua. Hassan uh... Miltä susta tuntuu? Miltä tuntuu? Tuo on hyvä kysymys. Suomessa aina sanotaan, mitä sulle kuuluu. Sit siihen voi vastaa ihan hyvä. Ihan hyvä. <laughs> miltä tuntuu? Ihan <laughs> hyvä. Ja, uh, miltä tuntuu? Ai tässä hetkessä. Ja, miltä tuntuu tänään? Rauhallinen tunnelma. Jännittävää. Levy on nyt ulkona. Ja, ja hyvä fiilis. Tuossa on ollut kolme vuotta paljon, paljon duunia. Ja, ja mä oon ylpeä koko tiimistä ja on hyvä fiilis. Mm. Minkälaisia odotuksia sulla on mm. niin tulevasta levystä ja myöskin siitä vastaanotosta, mitä sä mm. niin odotat ihmisten? Mä, mä oon sen kanssa, se on hyvä se on. kysymys, mä oon sen kanssa vähän työstänyt, että et mun ura on ollut ehkä sellaista, se on ollut, äh, joku sanoi tosi hyvin, että mä oon kasvanut niin vaakasuunta. <laughs> <laughs> ja, ja, ja tehnyt hyvää pohjaa itselle ja, ja vähän niin kuin vuori. Et nyt nyt vähän kasvaa. Ja, ja, Mutta mut jotenkin artisti mä oon huomannut sen, että se ei ole meidän käsissä, se ei ole meidän hallinnassa, miten, miten biisit menee ja, ja miten ihmiset vastaanottaa. Niin mä oon yrittänyt keskittyä vaan nyt silleen musiikin tekemiseen ja siihen ihan itse taiteeseen. Mutta tietenkin olisi ihanaa, että ihmiset vastauttaa se hyvin ja, ja näkee, että toi levy on tehty rakkaudella ja että siinä on pistetty paljon energiaa ja, Aika. Jos mä kysyisin tämän saman kysymyksen sun levyltä, että miltä susta tuntuu, niin mitä sä luulet, että sun levy vastaisi? Miltä sun oh, Jos mä kysyisin levyltä. Joo. Mä sanoisin, että levy vastaisi isosti vaan, että on super ylpeä susta ja sä, että kiitos, että annat aikaa sille levylle ja, ja, ei viitata liikaa siitä, että mikä on nyt hotsi ja, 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 halutaan laajentaa suomalaista musaa ja tehdä rohkeita päätöksiä taiteellisesti. ja, ja se kantaa ja, ja näkeekö ihmiset nyt vai vasta kymmenen vuoden päästä, mutta silleen, että luotetaan itse meidän niin kuin, tiimiin. Ja jotenkin myös semmoinen, että olen läsnä nyt tässä hetkessä ja, ja vaikka mä tosi semmoinen ihminen, mä tykkään aina pohtia seuraavaa jo niin jotenkin, että nauti, iloitse itseä ja näistä onnistumisista. Eli se onnistuminen oli, että me tehtiin. Mulla oli omat tavoitteet ja mä onnistuin niissä. Ja, ja nyt vaan, että miten kirjoittamisesta saa rutiini itselleen ja pääsee vaan tekemään upeiden tyyppien kanssa tulevaisuudessakin. Ja noista upeista tyypeistä puhuen niinku tälläkin albumilla sulla on tosi upeita, tyyppejä siinä albumissa mukana. Ja ehkä mä haluaisin vähän koskettaa sitä, että jos sä voisit jakaa hieman, minkälainen kasvu sulla on tapahtunut artistina ensimmäisen albumin ja tämän albumin välissä? Joo. No, um, no viime levy oli tehty silleen ennen kuin mä olin levyyhtiöllä. Uh, mä olen ollut nyt artistina Sony Musicilla, shout out Sony Music niin kuin kolme vuotta mun eka levy, debuttilevy Betoni tähän tuli sieltä ulos. Mutta se levy oli jo sillä aika lailla tehty niin aika pitkälle, uh, kun mä sainasin. Niin silloin oli minä ja entinen tuottaja yrjänä ja me tehtiin se niin kuin levy yhdessä aika lailla. Ja, ja siellä oli muitakin, mutta ei ollut niin iso tiimi. Ja sitten tämä taas seuraava levy on ollut niinku upeit, uusi tuottaja myös messissä ja on keskittynyt enemmän niin kuin artistiuteen. Mutta mut tota, se oli sellaista, että sitten kun teki vaan yhden ihmisen kanssa ja ei ollut mitään tiedätkö, dediksiä ja mitään, tietenkin se on erilaista Jee. tehdä. Ja tässäkään ei ollut ja mä itse siirtelin itse dediksi jatkuvasti, mm. mut, mut tämä levy taas on ollut, jotenkin se on ollut upea löytää esim. Boundaries-nimisen tuottajan, josta on tullut mulle niin veli ja hän on ollut päätuottaja nyt tällä levyllä. Ja meillä on mennyt moni sessori vaan sellaiseen jutteluun ja keskusteluun. Yeah. Ja, ja, puhutaan diippää ja välillä me mentiin sille jonkun seitsemän tunnin sessareihin ja me ei saatu mitään aikaiseksi. <tosikko> <tosikko> siis se, se, oli, niin siisti tunnelma ja, ja kyllä mä huomasin, että toi ero ainakin, että aluksi kesti vähän löytää, kuka se päätuottaja tai hmm. olisi, koska äh, Mulki on tosi tarkka niin tapa tehdä mun musaa ja mä haluan, että se on intohimoista ja rohkeeta, niin sit se ei ole helppo löytää tuottajia, jotka myös jakaa samanlaisia ähm, arvoja ja, ja innostuksia. Mutta kun löytyi, niin mä huomasin sen, että se, se merkasi mulle paljon. Tässä on yksi hyvä esimerkki. Muista, että oltiin Boundaristin kanssa, äh, studiolla ja siellä oli pleikko. Mm. <laughs> että hei, onko sul mukaan Elden Ring-niminen peliä, mä vaan repelin siellä. Mä olin, joo. Sitten se oli, että hei, pistä vaan tulille. Sitten mä... sit, sit pistin itse ja sitten mä pelailtiin siellä studiolla. Ja sitten se on mun oma niin ku, tarkkaama, hmm. mitä rakensi ja yhteisöllä uh, yhteisölle. Ja siellä oli erilaisia tekijöitä tekemässä musaa. Mut, uh, niin sitten me ollaan studiolla ja tälleen, Ja mulla oli semmoinen fiilis, että vitsi, mä oon huono artisti. Vitsi, mä en osaa kirjoittaa. Vitsi, mä en saa tehty mitä Ja sitten kun mä vaan siinä pelasin, mä olin, ei vitsi, koko päivä meni tähän turhaan. Ja sitten mä katsoin tuottaa joku kahden tunnin päästä ja sit se duunaa vaan biittiin ja mm. tiedät, sä, tekee musaa ja mä oon siinä ja mä tunsin eka kerta ehkä mun aikaan semmoista super semmoista turvallista oloa, että et ei ole väliä. Mm. Mä voin vaikka kirjoittaa täällä huonomman biisin ikinä täällä studiolla ja tää ihminen mun vastassa niin mm. silti fiilaa mun artistin ja uskoo muuhun, mm. niin se, mä, sen jälkeen mä kirjoitin jossain puolestunnissa tunnissa mm. äh, ton eteenpäin nimisen kappaleen mm. levyltä se oli semmoinen hetki, missä tajus, että oikeasti turva, turvallinen olo ja turvallisuus, mä puhdin siitä, että puh puhun siitä, että ei ole kiirettä, mm. ei, se on sun paineita. paikka, ei ole paineita, kukaan ei odota mitään, että tämän pitää olla joku hitti tai jotain, niin kyllä mä haluaisin tulevaisuudessa päästä enemmän vielä tuommoisiin tunteisiin. Millä tavalla sun taiteellinen kasvu heijastuu sitten tässä uudessa albumissa? Ö, taiteellinen kasvu on ollut just se, se, että luottaa omaa visioon vahvasti. Että kyllä mäkin olen tässä sillä, että ehtinyt tehdä musaa montakin vuotta, ja, mutta mä oon aina sellainen, meidän yhteisössä on ollut sellainen sovittelija ja, ja, vähän jopa miellyttäen nuorempana ja yritän oppia sit pois. Ja jotenkin se, että mä oon jotakin mieltä ja muut on toista, niin mä yleensä pistän mun mielipiteet jotenkin alas. Niin on joutunut oppimaan siihen, että ei kun ei, mä uskon tähän ja tämä on mun mielipide. Okei. Okay ja, ja sillä tavalla myös kasvun johtain johtajan omassa tiimissä. Mut se, se, on kyllä semmoinen, mitä mä huomasin. Mä myös oppinut rikkoa omia, kun saa pahat rajoja, mutta ei, ei rikkoa rajoja, niin vaan enemmänkin expandaa omia rajoja jotenkin ihmisenä. että mä en ole yksitoikkoinen ja musta on monta puolta ja, ja jotenkin vähemmistöstressi ja sellainen, että musta on tuntunut, että mun pitää edustaa monia mun yhteisön ihmisiä ja olla aina niin kun, positiivinen ja iloinen ja dadadadada. Se oli tosi tärkeä oppia, että ei mun tarvi olla. Ja mä voin olla se vihainen Hassan ja joo, joo. ärsyntynyt ja... ja erilainen Hassan. Ja, joo, erilainen Hassan ja, ja se, se kuuluu mun mielestä tässä levyssä. Ja itse siinä tekstityksessä myös, se vahvasti. No, Mulle se on ollut niin kuin, äh, iso kiitos siis mun mentorille, Setumo Bodibelle, joka on myös mun aattera ja yhtiökumppani. Mutta hän, hän tuli mun elämään joku kymmenen vuotta sitten. Ja ja aina kysynyt mut oikeita kysymyksiä, haastanut. Mä mm. ollut semmonen iso proidi hahmoa. Yeah. Niin tarvinnut hänen kaltaista ihmistä elämää, ja mun mielestä kaikki tarvitsisi. Mua. Ja myös kirjat itse asiassa. Mä oon alkanut lukea joku vuosi sitten enemmän kirjoja. Ja mä oon mä, oli, mä olin aina nuoren silleen, että ah, ei tää lukeminen on mun juttu, ja en mä pysty Mut Mutta sit kun on ollut oikeanlaisia kirjoja, niin niistä on tullut mulle myös sellainen, ihan kun olisi monta eri mentoria. Kun lukee yhden kirjan, niin saatat tietää, että sä jonkun ihmisen elämään vahvasti. Se on ollut myös semmoinen. Mutta... Tämä on ja, iso kysymys. että kolme vuotta, miten mä oon kasvanut artistijuudessa. mä voin sanoa, että monissa osa-alueissa. Mä oon alkanut niinku, olla enemmän tuotannoissa mukana. Mä oon monissa tuotannoissa jollakin tavalla messissä. Ja, ja, ja... Oppinut kehittyä laulaa, mä voisin sanoa, että mä oon ollut alun perin niinku, räppäri, ja, ja mä tajusin tämän levyn aikaan ehkä isosti, että mä laulan ja laulun tekijä. Ja räppäri kuuluu siihen rap, niin kun, että on erilaisia muotoja. Ei tarvi pohtia niin silleen bokseita jotenkin, että olet vain räppäri tai olet vain laulaja, vaan silleen, mä oon artisti, mä oon taiteilija ja välillä laula laulan, väli mä räppään. Ja sit, sit mä huomannut, että jotenkin räppikentällä etenkin ihmiset aina tarvii jonkun leiman, yeah. että sä oot tämä räppäri, sä yeah. oot toi. Ja, mutta mut se on ollut että aina kun mä oon kehittynyt jossain osa-alueella, niin sit mä oon aina vaihtanut ihan johonkin yeah. uuteen. Ja, <laughs> yeah. ja, mä olin itse asiassa no. myös aina, kun pelas pelejä ja kehitti jotain hahmoja. Mä olin aina se tyyppi, joka kehitti hahmo johonkin pisteeseen. No. Sitten kun mä tylsistyn siihen, mä aloitan alusta uuden hahmon ja teen saman ison duunin. Yeah. Mut nyt mä oon yrittänyt myös oppia sen, että miten, miten keskityt, että sä vaan siihen ja Mä, mä laulan laulun tekijä, mä oon sanoittaja ja tarinan kertoja, niin niin miten mä saisin aikaa ehkä keskittyä enemmän siihen? Tuo on aika siistiä kuulla, että sä sanoit noin, koska just aiemmin sä sanoit sitä, että sulla oli tosi paljon taipumusta mennä just niin kuin e halun kautta ja siitä saattaa valmasti helposti mennä niin, että saattaa helposti mennä virran mukana. Hmm. Ja sanotaan, että ainoastaan kuolleet kalat menee virran mukana. <laughs> että et se vaatii tosi paljon semmoista niin kuin eloa ja semmoista niin kuin rohkeutta mm. mennä niin kuin myöskin sitä virtaa vastaan ja myöskin laajentaa niitä omia näkökulmia ja myöskin rohkaistua tekemään semmoisia uusia avauksia. Just. Sä puhuit vähän tuossa aiemmin tota Setusta yeah. ja veljeydestä ja niin mentorisuhteessa, mikä teillä on ollut. Ja mä tapasin hänet äsken just ekaa kertaa ja mä huomaan sen <laughs> energian, mitä hän tuo, kun yeah. hän astuu huoneeseen. Mä uskon, että hänellä on niin ollut su suuri rooli sun elämässä. Niin kerrotko mulle vähän lisää ja met vähän syvemmin siihen, että mitä Setu on opettanut sulle veljeydestä? Mm. No Setu on opettanut mulle veljeydestä just pyyteettömyyttä mm. ja, ja sellaista rakkautta niin oikeasti, rakkautta oikea, puhtaassa muodossa, että hän, hän niin kuin uskoo muhun ja ja, ja me aina nauriskellaan, että me ollaan ikin riidelty. Silleen riidelty, riidelty. Yeah. <laughs> mutta me aina nykyään aletaan tahalle vähän yeah. yeah. Se, kuuluu, isoveli, <laughs> se, kuuluu se kuuluu, se <laughs> kuuluu. Mutta me ei olla siis aiemmin, mutta mut me ollaan niinku, kommunikaatiotaitoa, rohkeus myös tunteiden kanssa. Et esim. mun perheessä ei kauheasti puhuttu ikin rakkaudesta ja, ja, ja eri tunteista. Ja, ja, ja sitten kun tuli ihminen elämään, joka niinkun, vielä tummana niin kuin miehenä pystyy ole mulle roolimalle olla silleen, että hei, että wow, mä haluan olla niin kuin toi tyyppi. Ja, ja missä hän on saanut sen, en tiedä. <laughs> mutta, <laughs> mutta hänen taas matka on ollut se, että tosi nuorena hän on joutunut, tiedätkö, 14-vuotiaana, ja hän tietää oman tarinan, enkä tässä halua ehkä välttämättä kertoa, mutta, mutta hän on käynyt elämässä paljon ja hän on kaksi vuotta mua vanhempi. Mulla tuntuu, että hän on niin kuin monta vuotta mua vanhempi, koska on paljon elämänkokemusta. Yeah kyllä on oppinut kauniita erilaisia asioita häneltä. Ja, ja niin kun, se on ehkä kannustanut mua myös vahvemmin olla sille, kuka mä olen tänään. Ja, ja tässäkin levyssä esimerkiksi Isäongelmin kappale ja monet sellaiset, missä esimerkiksi pelotti niin puhui noin suoraan vaikka mun asioista, mitkä vaikka vaikuttaa mun omassa yhteisössä ja tälleen, niin. No, mitä sä sitten kuvailisit sitä ennen kuin te olette tavannut Setun esimerkiksi ja sun nuoruudessa ja näin poispäin. Ja myöskin siitä, että minkälaisia käsitteitä sulla on niin kuin syntynyt sun omasta perheestä ja omasta yhteisöstä veljeyden merkityksessä ennen kuin te olette tavannut. Ja totta kai minkälaista, minkä, minkälainen niin kuin se veljys on ollut sulle ennen? Veljys, no mulla ei ollut niin no, sisaruusveljys, mutta niin mulla on yksi pikkusisko itsellä, joka on vuoden nuorempi kuin minä. Ja, ja, mä oon hänen niin kuin isoveli ollut koko niinku elämäni. Oot sä perheen Mä oon perheen okay. Ja meitä on kaksi niin kuin nuorta ja sitten äiti. Ja sitten kun kun mä olin nuori, niin isä äiti erosi ja isä muutti takaisin Somaliaan. ei olla kauheasti oltu yhteydessä toisimme elämässä. Ja, ähm, mut veli, että mä olin nähnyt siis mun serkuilta. Mulla oli tosi paljon serkkuja, yeah. vähän vanhempia <laughs> serkkuja. Niin ne oli tavallaan sitten siinä isä, isoveli tai isä rooli, tiedätkö, roolissa ja se oli niin kuin, tosi kaunista. Niin kuin, miten se selittäisi? Et meidän yhteisössä on paljon niin veljeyttä ja, ja islamiskihan sanotaan salama että se rauha sinulle ja yep. mä näen uh, se Black Nord juttu. Mm. <laughs> mä näen jossain, <laughs> että sä kadulla jonkun moi. Se on Sen... vähentynyt muuten, mä huomannut. Mm. Nykyään yhtä lailla mm. niin kuin moikkaa ihmisiä. Mä oon huomannut myös välillä, ihan. etenkin kun mä oon jossain, jossain kaupungeissa itse, missä <laughs> niin out of pääkaupungissa joutuu, niin välillä mä oon täällä. näkee, niin... tulee moi, Joo. I, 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 see you. I see you, ja, exactly. Ja, ja niinku, sen takia mehän tehtiin tällekin levylle kappale nimeltä niinku veli, koska veljeys, mä, mä oon seurannut uutisointia viime kaksi vuotta. Mä oon ollut isossa keskustelussa mukana liittyen nuorten turvallisuuteen ja, jengiytymisaiheeseen ja tällaiseen. Ja sit mä halusin tehdä kappaleen nimeltä Veli, joka oli semmoinen super kaunis herkkä ka kantotta kappale. Sitten loput mä olin sille, että ei, en mä... Toisin päin mä haluan itse asiassa tehdä tämän biisin mun velille ja mä mm -hmm. haluan tehdä semmoisen rakkautta täynnä olevan kappale, missä mä sanoin, että, että, oot mulle rakas veli. Arabithan ja monet somathan sanoo niin kuin Habibi, että sä rakas veli. ja, ja, ja Suomessa nykyään nuoretkin käyttävät sanaa veli, veli. Ei Joo, sitä ennen on, käytetty on. niin paljon. Niin se tulee mun mielestä noista. jos kun on monikulttuurisempaa ja moninaisempaa nykyään kenttä, niin mä haluaisin tehdä kappaleen tavallaan, jossa mä Grasiaks ja Staffan puhun, mitä on niin meille. Ja että nuoret tarvitsevat oikeasti rakkautta ja ymmärrystä. Ja niin kuin sanoin, nämä veljet tarvii hali. <laughs> Miksi vihaisin mun veljeä sen postikoodin takia? Mitäkin, ja. ja, ja niin kuin, Sori, tämä oli taiteilijan vastaus tuohon kysymykseen, <coughs> mutta mä uskon, että tuossa oli paljon niin kuin, niin kuin tuohon liittyvää. Mutta se kysymys oli, että, niin, että mitä on oppinut veljeydestä vai? Joo, se omassa taustassa tai ennen kuin niin, vaikka te olette Se on ollut se, että kai. me ollaan kasvettu yhdessä serkkujen kanssa yhdessä. Me oltiin aina saman luokillakin ja äh, nähtiin toisiamme, syötiin yhdessä. Se oli kaunista, kaunista veljoittua, kun muistan nuorena syötiin samalta tarjo, tarjottimelta kaikki. Joo, käsin. Joo, käsin. jos <laughs> somali ja, jotenkin niin on. On, on se on. iso tarjotin mm. ja kaadetaan riisiä kaikkea, mm. ja, sinne, ja kaikkea ruokaa. sinne ja Sitten kaikki syö niin omasta alueestaan ja, käsin ja, ja puhuu toisilleen. Ja, ja. Ja se on niin ollut terapeutista ainakin itselleen, että et pysähtyy ja keskustelee omista huolista elämästä ja naureskelee ja kiusuttelee. Ja tietysti, se, se, on kaunista ja se on tosi surullista nähdä, että niin kuin nykyään, etenkin Suomessa, ja tämän digitaalisaatio ylipäätänsä somen takia niin kuin ihmiset menee kauemmas koko toisistaan. sehän on se syy, miksi mä halusin tehdä myös levy nimeltä niin ilmaista terapiaa, mm. joka on tosi yhteisöllinen levy. Ja kuuluu niitä mun veljiä ja perheenjäseniä. Ja, ja. Mitä tämä tarkoittaa ilmaista terapiaa ja mistä tämä on <laughs> niinku lähtenyt? Tämä on ihan upea, mutta <laughs> kerro vähän, mistä se... Niin No se lähti, kueras eräs mulle läheinen äh, ihminen äh, pisti äh, jonnekin semmoisen äh, tekstin, missä hän oli silleen, että hitsi, että et miesten ei pitäisi avautua tunteistaan äh, vahvoille äh, naisille. Ja se oli joku, joku semmoinen teksti, joka, jos oli perää tosi paljon, se on mm -hmm. totta. Mie Miehille pitää keksiä terveellisempi tapo. Niin Puhu tunteistaan ja välttämättä se ei ole naisten duuni. Mutta se oli vain niin hauska se teksti, minkä mä näin, koska siinä jotenkin hän puhui hänen eksistään ja kuinka älkää hän avautuko mulle. Mm. Mutta sitten samalla siinä miehi miehi puhua. Yeah. Niin se kiinnosti mm. mua ja sitten hän käytti siinä, siinä sana ilmaista terapiaa. Yeah. Sitten mä olin silleen, että ilmaista terapiaa, sitten mä olin silleen, että kirjoitin ilmasterapiassa sanotaan, että opin, että miehet ei itke, joten ei, yh, ei, joten ei ole yhtään ihme, että juokseen karkuun tunteita. Sillä tekee veljetkin, mutta sitten kun löysin sut, niin löysin mut ja vihdoin uskaltaudun avautuu ja sit sanoit, että selvitä sun ongelmat itse. Vaikka tuo lääkäri, niin luulin, että tajuisit, että sen mitä rahalla saa, ei ikinä rakkautta korvaa mm. ja joskus säkin tuut kaipaa ilmastaterapiaa. Ja se, että jotenkin se meidän yhteisöjuttu, että ihmiset on toisilleen, niin se tuntuu, en mä tiedä, ihmiset tulee myös enemmän semmoisia, se ei ole itsekyyttä, mutta se on semmoista itse, ei keskeistä. Mm. Mä en tiedä, mikä se sana nyt tähän mm. sopiva sana, mutta me ollaan enemmän individualisteja. Mm. Joo, joo. Onko se oikein on. sanottu? On, on. Kyllä, yeah. ja. mä olin S2, niin nyt mä oon <laughs> <laughs> Big words. <but, laughs> Sivistys sanoi. Mutta mut, tiedätkö, ihmiset on silleen mähin minä sanoi, ja ja tiedätkö, mun vaan minä, vähän niinku kuin silleen, niin sitä mä ehkä levyllä tuoda, että tässä levyssä on täynnä aiheita, mitä mä setunkaan puhun jossain mökillä ja Hamzan kanssa, mun parhaan friendin kanssa jostain aiheesta. Ja ollaan Love Story kirjoittamassa studiolla, missä mä haastan mun broide silleen, että hei, mä haluaisin tehdä hemo kappaleen, jossa me otetaan jollain tavalla. Mä haluaisin ottaa silloin, kun oli Bama aihe ja Missa ja sellaista keskusteltiin tommosista aiheista, niin että mä haluaisin tehdä semmoisen supertyylikään freshin biisin, missä se voi olla bängeri, mutta sitten samalla meidän näköiset nuoret miehet on silleen, että hei, että et, oot et, et, klisee just me, jos et pelaa itse, et täydellistä wifi, mutta onko tarpeeksi itse ja, ja tällaisia juttuja. <tots |notimestamps|> <tots> mä haluan nopea tarttua tuohon, mitä sä sanoit aiemmin ja koska me molemmat ollaan synnytty Somali perheeseen, niin mä tunnistan tosi paljon sen, että meidän kulttuuri on tosi yhteisöllinen kulttuuri ja mä haluan niin kuin ehkä kysyä sulta, että millä lailla sä oot kokenut tämän ristiriitan ehkäpä, että sun oma kulttuuri on tosi yhteisöllinen ja sitten taas tämä suomalainen kulttuuri kannustaa semmoiseen itsenäisyyteen, pysy omassa poteroissa, on niin niin pärjää itse, älä mm. et tarvii muilta apua. Mm. Ja ehkä itse mä koen sen, että se suurin ristiriita, mikä mulle itse, itselläni syntynyt, koska tämä oli mulle niin kuin, iso pala, mitä mä oon pureskellut tosi pitkään. Ja mä oon tullut niihin ajatuksiin, että se ristiriita näiden kahden kulttuurin välillä ja myöskin minkälaisia niin kuin yhteisöllisiä ja yksilöllisiä ää, asioita näissä kulttuureissa nostetaan, on nostanut haasteen itsetunnon kanssa. Yhteisöllisissä kulttuureissa sun itsetunto on tosi häilyvää, koska sun Maine on yhteisön maine. Sun onnistuminen on yhteisön onnistuminen. Sun epäonnistuminen on yhteisön epäonnistuminen. Siinä taas, missä suomalaisessa kulttuurissa sä, sä niin raivat sitä omaa tietä. Mm -hmm. Ja tässä mä tunnistan sen, että koska sä elät niin paljon sun yhteisön kautta, niin se jonkinlainen minus on mm -hmm. tosi häilyvää. Ja tämmöinen niin itsetunnon puute. Hyvin usein saattaa näyttäytyä silleen, että pystytään muut edelle, koska se minus on vähän häilyvä. Niin sä tässä kiinni Uhuhu. ja mitä Just ajatuksia sitä herättää? että vähän niin kuin jopa jollain tavalla siitä, niin kuin, mitä sanot, koska äh, toi on, sit kun elää kahden kulttuurin välissä, se on tosi raskas niin kuin tunne. Ei tiedä tavallaan mikä on oikea, mikä on väärä, eikä ole oikea mm. eikä väärä, mutta silleen Miten sä oot esimerkiksi onnistunut navigoimaan näiden kahden Se on vaikeaa. Mäh, mähän itse asiassa aloin jossain vaiheessa tutustua enemmän itseäni kirjojen kautta. Mä taisin, mm. että esimerkiksi se miellyttämisaihe. Mm. Uh, suosittelen semmoinen kuin Not Nice. Uh, oliko se Aziz Gaziburra se kirjoittaja. Mm. Joku ehdotti mun frendin vaan sitä, että Hassa, kannattaa lukea muuten. Tämä on niin mulle ja sulle ja sitten mä kolme vuotta se vaan istuin jossain pöydällä ja yeah. se <laughs> oli läppä. Se, se oli niin kuin monta vuotta vaan jossain pöydällä sitten mä päätin yksi päivä ottaa sen ja lukea ja mä olin, what? Siellä puhuttiin siitä, kuinka vaikka äh, miellyttämisen jostain kilttiä, niin kiltteydestä. Joo, Kiltteyden vastakohta niin kuin ei ole olla ilkeä. Mm. Ja mä aina kelasin sitä, että mm. on kilttiä ilkeä, mm. mutta sitten siis sanoit, että kilttien vastakohta on olla aita. Mm. <laughs> ja sitten sit mä olen tajunnut, että aa, mun omassa yhteisössä monet hyveet ja mm. uskonnosta, jotka tulee, mm. kauniit asiat, missä pistää mm. muut edelleen mm. ja pidetään huolta ja kaikki nämä, ne on kauniit juttuja, mutta ne on niinku olla hyvä ihminen. Mm. Mutta se ei ole kiltteä. Mm. Mä kasvoin vähän semmoiseen, että, että jos mä oon kiltti ja, mä yritin että kiltti yhtä mm. suuri kuin hyvä. Ja aivan. Ja, ja sitten kun tajusin jossain ei kun että et, et rajo on hyvä myös tehdä ihmisten kaa ja, mm. ja, ja ei mun tarvi olla aina tietynlainen ihmisten kaa ja, ja se ei meinaa, että mä huono ihminen. Mm. Mutta sen mä huomasin, että vaikka kulttuurissamme, mun mutsi, yksi äiti mm. tulee somaliasta pakoon tiiätsä, sotaa ja, ja täällä ka kahta lasta yksi kasvatti. Ja sit se lähettää täällä rahaa, mm. back home, yeah. pitää huolta. Yeah. Toi on hyvä <laughs> esimerkki. <laughs> mitä yeah. tapahtuu meidän paljon, että ihmiset pitää huolta. Mm. Se, mikä voisi olla heidän vaikka kasvuun tai mm. heidän lasten kasvuun, mm. pistetään muualle mm. tavallaan, yeah. että et toi, toi näyttää semmoista, mm. missä ne elää. Mutta huonossakin. On yeah. muistan, että monissa perheissä, mitä mä oon nähnyt, on silleen, että he kärsi, mm. mutta sit kun sä aikuinen, niin mm. sun pitää kärsiä mun puolesta, koska yeah. sun yeah. kärsii sun Aivan. puolesta. Eli jatketaan myös semmoista yeah, ja trauman kierrettä. Jo, jotain, jotain kumminkin tommosia, mm. ehkä mikä ei ole kaikista parhaimpia tapoja. Niin, niin hyvä se ja pahassa, mutta mm. sitten tässä yhteiskunnassa taas, mitä mä opin, että terve, ää, mikä se yhteisöllisyyden vastakohta oli? Mm. Mä sanon individualismi. No, no sanotaan yksilöllisyys. Se yksilöllisyys, yeah. joo, se oli se helpompi. Niin. Et, et yksilöllisyys on oikeasti myös hyvä, koska mm. kyllä mä huomaan, kun on ollut sellainen ihminen, joka on ehkä ympärilleen aina levittänyt paljon energiaa, mm. vaan pistää muut mun edelleen ja ää, tuen mm. mun yhteisössä erilaisia ihmisiä ja kaikki, niin mä huomasin, että kun mä pistän tosi paljon energiaa joka puolelle, mm. niin sit, sit mun oma juttu ei liiku minnekään. Et, et sekin on terve, että jos mä avaan itselleni ovi ja mm. mä voin hyvin, sitä paremmin mm. mä voin myös auttaa muita. Niin sit mä tajusin sen, että musta tuntuu, että se on terve balanssi siitä mm. välistä. Sen ei tarvi olla yhtä tai mm. toista, mutta, mutta semmoinen terve mm mä en tiedä, onko semmoinen itsekyys, mutta terve kumminkin, että pidät huolta itsestäsi, mm. Se on myös tosi tärkeä. Snaddy röyhkeys ehkä. Röyhkeys. Meka yeah. <laughs> Tämä. kuuntelee se keskity ja love yeah. Mun mielestä niissä on semmoista röyhkeyttä, missä mä mm. joudun oppii. Se oli vaikea. Se oli, mä, se oli mielenkiintoista tehdä niitä biisissä, koska mm. mä olin sillä, että, että, et, on ollut semmoinen vähän poliittisesti korrekti ja, mm. ja, ja että et, vähän niin kuin en mä tietoisesti ole tehnyt sitä, mutta se on ollut mm. se vähemmistöstressi ja se, että niin että sanoit, edustan yhteisöä. Mm. Niin ai vitsi, jos mä teen jotain väärin tai mä sanon jotain tosi huonoa, mm. niin sit, sit kärsii niin kuin kaikki. Mutta mut siitä on nyt alkanut pikkuhiljaa päästä pois. Mm. Ja. ja joo, etenkin tolle, kun säkin niin työssä kautta tosi paljon esillä ja oot julkisuudessa ja oot niin näkyvänä, niin jotenkin siinä mä voin kuvitella, että on ehkä enemmän sille varpaillaan kävelee ja olla, olla silleen, että niin kaikki tämä työ, minkä mä oon tehnyt ja tämä niin ehkä positiivisuus, mitä mä oon tuonut mun ää, taiteen kautta, niin vaatii minulta vaan niin yhden semmoisen askeleen mm. vasemmalle, niin kaikki vaan murtuu ja jolloin niin kuin se onnistuminen ja ylpeys saattaa hyvinkin pienen asian jälkeen muuttua häpeäksi. Koska mm -hmm. niin kuin mä puhuin aiemmin, niin kuin semmoinen yksi niin kuin misstep ei ole ainoastaan sun niin kuin häpeä, vaan myöskin kaikkien mm -hmm. yhteisen häpeä, niin mä voin hyvin kuvitella semmoinen tietynlainen valtava vastuu, mikä sulla on ja verrattuna joihinkin muihin artisteihin ehkäpä niin kuvanollisesti sä kävelet semmoisella nuoralla ja sä itse oot niin sille, että tota, sä voit hyvin pienellä askeleella tippua siitä siinä, missä muut on niin kun, voi lentää jopa sen nuhran yli. Mm. En mä tiedä, sä oot sä tässä kiinni, mutta... Mm. Kun me puhutaan miesroolimalleista, on myöskin veljejä, joista me saadaan miesmalleja. Mutta myöskin koskettaa myöskin tämmöisiä niin isähammoja kaikki kanssa. Ja sä mainitsit siitä, että sun isä on niin nuorena muuttanut ulkomaille. Mutta niin minkälaisia muita veljen lisäksi, muita miesmaille, niin miesmalleja sulla on ollut elämässä? On ollut monia erilaisia. Nopeasti tulee mieleen just se, että mun äitin, sorry, Eno, mun äitin just veli. Ja se on ollut paljon silloin nuorena meidän luona, niin se oli sellainen ihminen, joka niin oli ensimmäisiä. Ja, serkut, vähän vanhemmat serkut, jotka Jee. olivat oli joku parikymmentä vuotta vanhempi kuin me. Uh, mutta ei, ne, heidän lisäksi ei ole kyllä kauheasti ollut, että kun perheessä ei ollut kotona, niin, niin kyllä, kyllä, sen huomasi tai tunsi itse ainakin mm. vahvasti, etenkin ei kun meni ja oli moni meitä nuoria, joilla vanhemmat puuttu <laughs> futistreeneistä, ja yksi on täytyy olla aina töissä, että mä pystyin mennä treeneihin. Niin, kyllä monissa osa-alueissa olisi ollut silleen, että olisi ollut ihanaa, että olisi ollut joku tarvi, tiedätkö, silleen, että no, niin. Et, et. No, miltä se on tuntunut? että millä tavalla tämä on sit vaikuttanut siihen sun oman kasvuun mm. miehenä? Toi hy hyvä kysymys, kun mä tiedostan myös, että maailma, maailma muuttuu nykyään erilaisia perhemuotoja, Joillakin hän ei ole vaikka mies, hahmoin perheessä. Tai, et ei se, mun äiti esimerkiksi tosi upeasti myös, mä en ikin tuntenut myös, koska äiti täytti myös sitä rooli, niin, että niin ei ollut vahva olla, että hitsi tästä puuttuu joku ja sen on täytynyt olla mies. Mutta kyllä mä huomaan silleen, että esim. rakkausaiheet ja, ja kaikki tällaiset, niin kuin sanoin, perheessä ei puhuttu rakkaudesta, niin että olisi ollut se joku tiedät sä, heassa, niin joo, että johonkin ja kannustaa tuommoisia. Niin mähän kasvoin sit perheessä, missä niinku vasta 25-vuotiaana oli mun eka parisuhde ja oli silleen, muuten se oli aina, että vanhemmat ja tädit aina kysyivät, että hei, et, että että tota, et, milloin me naimisiin. Siis. Se, se oli, se niinku oli ainoa tapa, On. miten ne puhuu rakkaudesta. Ja, yeah. ja, ja, en mä tiedä, olisiko se vaikuttanut. Ei mm. pakko Mm. Mutta semmoinen on kyllä iloinen, että kyllä mä välillä pohdin sitä, että mä saattaisin olla ihan erilainen ihminen myös, jos mm. olisi mm. ihminen niin perheessä. Mutta en mä tiedä. Mä tykkään ehkä läsnä nyt tässä hetkessä, mutta kyllä mä tiedän, että menneisyys on vaikuttanut meihin ihmisinä. Mutta se oli siistiä, että viime vuonna kun tein vaikka sitä iso niin mä päätin silloin, että, että mä en halua olla ihminen, eikä meidän tarvi ihmisinä antaa meidän menneisyyden. Niin ja mun mielestä se on kiinnostavaa, että monet ihmiset haluaa tarttua menneisyyteen. Ja menneisyythän ei ole, eikä tulevaa, vaan, vaan nyt. Ja mä voin päättää, kuka ihminen mun on tänään. Ja tietenkin on hyvä ymmärtää, mitä on tapahtunut. Ja ymmärtää itseään paremmin, miksi se on, millainen on. Mutta mä päätin joku vuosi sitten, että mä, mä tuun se, kuka mä oon. Ja mä voin nyt päättää, ettei muuttu. Ja. Mitä sä kuvailisit, että minkälaista, mi mitä niin kun... Somalaisessa kulttuurissa minkälaisia odotuksia asetetaan isille ja myöskin miehille? No toi, toi tosi hyvä kysymys. Varmaan tosi iso. Ja mä uskon, että se vaikutti varmaan myös siihen mun isän poissaoloon. Eli kelastut uuteen maahan ja kohtaat jollain tavalla myös ennakkoluuloa ja, ja, ja erilaisia, niin rasismia ja kaikkea tällaista. Ja sitten sun kasvatat kahta lasta ja on kumppanuus ja opiskellut ja duuni. Mm. Tiedätkö, että pitää tehdä kaikkea tuommoista. Se on kyllä iso paine. Sitten kun meidän yhteisössä just miehelle se, että se on miehen just vastuu ja monissa mm. yhteisöissä. Mutta pitää huolta perheestä kaikkea. Niin. Ja sitten kun ei pääse näkemään vaikka lapsiaan paljon, niin saattaa olla, että se, että on kauempana tai aloittaa alusta, saattaa tuoda rauhaa sellaiselle ihmiselle. Öm. Mutta joo, kyllä se on aika suuri ollut ja kyllä monissa yhteisöissä keskustellaan noista ja ihmiset tulee vastaan toisiaan. Mut, mut mm. Ja musta niin asia, mitä ehkä moni kuuntelijakaan ei välttämättä ymmärrä on myöskin se, että esimerkiksi meidän vanhemmat, jotka on ollut ensimmäisiä sukupolvia, jotka on tullut Suomeen, on sitä sukupolvea, jotka on elänyt sen sisällissodan ja on, on, on myöskin käy sitä vaihetta, että hän on joutunut irtautumaan siitä omasta yhteisöstä ja tullut Suomeen ja samaan aikaan, kun ne on ollut niin kuin onnistuneita jälleenrakentiin mm. ja samaan aikaan siellä on myöskin semmoinen niin kuin selviytymisen öö, tila mm. ja se näyttäytyy tosi tosi hyvin niin, niin kuin me tuossa aiemminkin puhuttiin, että esimerkiksi miehet on niitä, jotka lähtee sinne työelämään, lähtee sinne tota, tuomaan sitä niin kuin toimeentuloa perheeseen ja koska niin kun he on siellä työelämässä, niin usein he on niitä, jotka kohtaa tietynlaista syrjintää tai sitä niin kuin ulkomaailmaa mm. ja hyvin usein myöskin saattaa olla, että ne miehet on tullut semmoisesta sosioekonomisessa taustassa, missä he saattaa olla keskiluokkaa esimerkiksi mm. Somaliassa ja nyt yhtäkkiä joutuu luopumaan siitä ammatista tai korkeakoulutusta asemasta siihen, että he saavat vain sen toimeentulon. Ja se tekee sitten sen, että sit kun sun, sä oot siinä tilassa, että sä et ainoastaan pidä huolta omasta per oman perheen toimeentulosta, mutta myöskin sen extended family, jotka on niin kuin jäänyt somalle esimerkiksi. Mm. Ja tuomaan sitä niin ehkä itse sen jälkeen, kun musta on tullut isä, niin jonkinlainen niin kuin vastuullisuuden käsitys on laajentunut mulla valtavasti. Ja siinä samalla löytänyt semmoista valtavaa niin kuin myötätuntoa ja myöskin ymmärrystä, niin kuin meidän vanhempiin mm. ja myöskin sitä, että ne valtavat uhraukset, mitä hän on tehnyt meidän eteen, niin, mm. niin, se näkyy ja mä tunnen sen. Ja musta niin kuin, se ei ole välttämättä niin näkyvää. Ja tämä on ollut semmoinen teema, mikä on mua tosi, tosi paljon kiinnostunut ja mä oon nyt haastatellut tosi paljon niin kuin ensimmäisen sukupolven maahanmuuttajia ja just tästä tematiikasta, että mitkä on ollut ne haaveet ja unelmat, mistä he on joutunut luopumaan mm -hmm. sen tähden, että he on niin kuin, raivannut sitä tietä, tietä myöskin meille, oh. meille myös. Miten Mitä sitten tota, tämmöiset teemat kuin maskuliinisuus, niin e, miten sun käsitys maskuliinisuudesta on kehittynyt sun elämän ja myöskin uran ja sun musiikin kautta erityisesti niin kuin, somalialaisen ja suomalaisen kulttuuriperspektiivin leikkauspisteessä? Uu, uh, on tosi mielenkiintoinen. Leikkauspisteessä niin ku... Et Missä ne kohtaa. Siis mistä kohtaa? No musta tuntuu, että mulla on ollut mielenkiintoinen, niin ku, koska mähän on kasvanut monien naisten kanssa. Niin kotona on ollut äiti, pikkusisko, oli paljon serkkuja, jotka oli just naispuolisia, ihmisiä ja sitten tota, niin, niin, ja miesroolit oli aina sellaisia, ne oli poissa. Jällä, nyt kun mä pohdin, niin oli, aika paljon poissa, niillä oli eri keskustelut ja nuorina me, niin meidän serkut, jotka oli naiset, piti moni, moni, monista meidän serkuista ja lapsista niin huolta. Ni, niin mun mielestä se oli terve tapa niin myös miehen kasvaa tosi feminiinisessäkin niin kuin ympäristössä, koska se tajuu silleen, että ei ole yhtä yht, yhtä toikoista maskuliininen mies, joka ei, ei puhu edetä. Eli että kyllä mä uskon, että mun on tosi healthy ja sen takia mäkin olen ihminen, kuka on. Ja niin kuin puhuin herkyydessä, että, että osaa, puhu, osaa tulkita mitä ja puhua. Ja, ja tota, Mutta sitten ehkä vuosina, mä tunsin vahvaa semmoista auktoriteettia. Mä en sanon vastaisuutta, mutta mä oon tehnyt persoonallisuustestejä, niin mä oon aktivisti persoonallisuus. Joo, joo, muistan, jos oli just, äh, äh, Koranikoulu oli esimerkiksi semmoinen, missä oli miehiä niin kuin opettamassa, jota mä en tuntenut. Yeah. Tai että futis äh, futistreenit oli se mies valkku tai oli missä muualla just nopea pohtien koulussa opettajat oli aika neutraaleja, mutta silleen, että oli tiettyjä paikkoja, missä oli niin kuin miehiä, niin, niin sit se tuntui aina jännältä. Siinä oli aina joku tietty... Äh, jännite. tai ärsy. Mä en tiedä, se ei ollut jännite, mutta se oli mm -hmm. semmoinen, Koska se ei ollut tuttu mulle, että mä olin tavallaan mies meidän mm. okay. Niin se oli ollut tuttu se ma maailma. vaikka mulla on ollut serkkuja ja miehiä ja futisjengeissähän just oli paljon miehiä tälle. Mutta se, siinä oli joku niin kuin, että ei tuntunut, että olisi samaa maailmaa. Mm. Ja onko se just toi, että, että heillä oli maailma vähän tosi erilainen kuin vaikka mulla? Mm. En tiedä, mutta mut, mut, kun sä puhuit siitä leikkauspisteestä, niin taas nykyäänhän vaikka tämä pääkaupunkiseutu ja, ja tosi, miten sanois nuoret ja, ja tämä alue. Tai mites, miten sanois? Mä haluaisin tosi stereotypisiä sanoa, vaan karikoidusti niin. kallio. <laughs> ei nyt kallio vaan, ja. nuoret siis ja. Ja, ja, ja teinit täällä pääkaupunkiseutualueella etenkin niin, no, on paljon avoimempia ja tiiät, se on erilaista miehisyyttä ja se, ja se, se en mä tiedä, mä oon jotenkin ollut siinä kaunis, silleen ei ole välissä, mutta et, et mä oon nähnyt elämässä niin paljon erilaiset niin miehyttä ja mun se on tervet ja hy, hyvä, mutta mut, Kyllä nuorenakin, kun mä huomasin sitä tiettyä, sitä kliseä, sitä, niin kyllä se aina tuntui itsellekin silleen, että ähm, ei forced, mutta mä näin, että se ei ole välttämättä luonnollista. Tai, mä haluaisin sanoa luonnollista, koska kyllä siinä on joku syy ja se on myös luonnollista, koska kyllä siinä on syy, miksi tietyt miehet on, on myös se protectiveness ja sehän tulee meidän DNA se joo, historia, joo. että joo. ihmiset on joutunut ja mulla ei ole sen kanssa siis mitään, ja tässä ei ole siis mitään ongelmaa, muuten vaan apaan sitä, että, joo, joo. että miten mielenkiintoista, että silloin nuorena jo mä huomasin, että joillain miehillä oli niin tietynlainen paine myös yhteiskunnassa olla just se provider ja se, joka jaksaa aina ja se, joka ei itke ja se, joka ei puhu tunteista, niin toi on mielenkiintoista niin kuin miten Kahdessa eri kulttuurissa noin myös tapahtuu. Mutta mä oon todistanut kauniit juttuja myös meidän kulttuureissa, missä miehet itse asiassa viettää tosi paljon aikaa lastensa kaa ja, mm. ja vie paikkoihin ja, mm. ja on herkkiä syö yhdessä mm. heidän kaa. Ja. Ja Tää on mm. niin kuin yksilökohtaisesti, perhekohtaisesti mm. ja sukukohtaisesti. Et. Toi paine, mistä sä mainitsit, niin näette sen saman paineen nyky, nykyään? Nykynuorisossa, nykyään miehissä sun ympärillä – onko ne paineet hälventynyt tai millä tavalla sä näet nyt tänä päivänä, että miehet voi olla miehiä? Mä huomannut sen, että se riippuu mikä yhteisö on, mutta kyllä some on muuttanut käsitystä ja laajentanut sitä, että mitä meinaa olla mies. Mutta mut. kyllä mä näen, että on tiettyjä yhteisöjä, jossa vieläkin nuorilla on ehkä mennyt jopa pahempaan kuin meillä. Musta tuntuu, että Joissain on jännä, että täällä on tietty puoli, jotka kehittyy ja on avoimempia, ja, ja, ja mitä kehitys meinaa, se ei ole aina välttämättä hyvä, on myös laidas laitaa, ja kaikilla on omat mielipiteet, mutta mut, äh, mut sitten on toinen puoli, jossa äh, mennään ehkä vielä enemmän siihen, mitä me ollaan meidän nuoruudessa oltu. Että et onko se se äh, tietty vaikka kulttuuri, mitä äh, musasta tulee, ja... ja, ja, ja jos sä katsot, me katsoo vaikka musa, musa on niin mielenkiintoista, jos me vaan musa videoita ja, naisten seksualisointia ja, seksualisointi ja, ja, ja moni tällaisia iso juttuja, niin kyllä mä näen, että se on vaikuttanut tosi nuori jo nyt, että, että miten puhutaan naisista tai miten heitä nähdään, niin kyllä tuolla on hälyttäviä esimerkkejä, mitä mä näen niin kuin somessakin, miten nuoret miehet puhuu, nuoret pojat puhuu mitä sä spekuloit, että mistä se voisi johtua? Halu kuulua joukkoon. Mm. Yksinäisyyden pelkoa, ei halua erottua. Mä uskon, se johtuu siitä, että... Mä uskon, se syy, miksi nuor... nuori on ongelma on se, että... Niin kuin mä sanoin, että saattaa olla, että puuttuu isä perheessä, tai on perheessä isä, mutta on etäinen. Ei ole positiivisia mieskuvaroolimalleja. Nykyään musiikkiesimalla on kiinnostunut, porukka katsoo vähän top-boyta, ja, mm, yeah. ja sä, sä näet sen, että ai oh, vitsi, mun puhu ja, ja porukka lukee jotain, 40, mikä se oli, 48 laws of, of powers, powers. no yeah. mm, ai tälleen pitää yeah, yeah. tuolla maailmassa liikkua, ja se on so, so niin sääli nähdä, että et ei ole vaan monimuotoisempaa mieskuvastoa, jota näkee ehkä omilla alueillaan, ja, ja sen takia, vastuu on kaikilla meillä yksilöillä, että me ollaan rohkeasti niitä, ketä me ollaan, Jotain noin nuorilla on sitten jotain muita ihmisiä. Jota Mulle oli tosi merkittävä se artistina, esim. Gracias. Silloin nuorena tuli keikkailemaan meidän nutalle ja kaikkea, me näemme, että ai vitsi, tuossa on joku mun näköinen ihminen, joka, joka rohkea puhuu ja tekee biisejä ja on lyyrikko. Niin tiedät sä, se merkkaa, että on erilaisia rooleja yhteisössä. Moikka jäädä. Tuu mukaan meidän Jäbät ja tunteet yhteisöön ja liity Telegramin Jäbät-chattiin. Siellä pääsee keskustelemaan aiheesta kuin aiheesta ja sieltä saa aina viimeisimmät tiedot meidän Conversation Club-keskustelutapahtumista, joita järjestetään Helsingissä, Turussa, Tampereella ja Jyväskylässä. Tuu messiin. Tota, tässä sun uudella albumilla sä myöskin puhuttelet tosi paljon myöskin ää, rakkaudesta. Ja myöskin siitä, että, että ehkä keskustelukulttuurin puutoksesta rakkauden suhteen, esimerkiksi omassa kodissa. Mitä kerrot mulle vähän enemmän, että mistä nämä, on, niin kuin, mistä nämä tulee nämä teemat ja mitä ne on päätynyt tähän sun albumiin? Minulla on tapahtunut viime neljän vuoden aikana niin elämän suurimpia muutoksia. Oli itsenäistymistä. Kotoa. Oli, oli ekat parisuhteet elämässä, oli niin kun, ö, siellä oli vain niin, niin paljon niin kun, isoja muutoksia tosi nopeasti tapahtui. Ja, ja sitten alussa oli vaikea puhua niistä aiheista, koska tunsi häpeää ja tunsi niin kun, jotenkin, että se olisi vaikka tabu puhua, koska ei kuulu lähellä ympärillä, että ihmiset puhuu tuosta aiheesta kun sanoin, ainoa oli silleen, että hei, milloin menette naimisiin? Yeah. <laughs> ja sitten myös on omia paineita, että tiedät somali mamma, että sieltä saattaa tulla, että mit mitä ne haluaa. Yeah. <laughs> ja sot sillä, mm. sä se niitä haluaa ja sä oot se haluaa mitä sä haluat, Ja kun ne menee naimisiin sen mm. ihmisen kanssa tai suhteeseen, niin, niin siinä on paljon. Ja sitten kun on sitä ollut, just sitä tietynlaista miellyttämistä tällaista, niin sitten haluaa, että kaikki on ylpeitä ja kaikki on hyvin, mm. koska kun me me niin suvussa ja ylipäätänsä kulttuurissa on se vanhempien kunnioitus ja kaikkea, niin ei noin ole helppoa. Sitten sä, muistan, että lukioikin mä menin opiskelemaan koska mutsi halusi. Mä olin silleen, että ei vitsi, että mä tiedän, että mä haluan mennä amikseen ja tohon, tohon. Mä tiesin, että mä halusin opiskella vaikka musaa tai halusin kokiksi ja kaikkea. Sitten mä olin, no aah, mun äiti sanoi, että sä et lukio on mustia. Ja, sitten menin lukio, ja lukio oli raskaan aika ikin mulle, koska muistan, että on vaikea pakottaa jotain, mikä ei sua kiinnosta. Ja mä sain sieltä ylioppilas valmistuin, mutta mut sen jälkeen mä silleen, hei, nyt mä kuuntelen itseä. Mä en voi elää toisten ihmisten takia. Ja, ja, tässä on tosi paljon noita aiheita, että kuinka mä käyn yksin omia sisäisiä demoneja, läpi ja, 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 etsin kotiin, eli just se itsenäistyminen. Sitten siellä on aiheet, kuinka vaikka ota ja pelkää just ero ja että jää yksin. Ja sitten niin, eka ero, eka rakastumista, isoja elämänaiheita ja, ja mitä rakkaus on ylipäätänsä. Et, et rakkaus ei aina vain sitä juttua ja, ja, rakkaus on myös kunnioitusta ja lojaalisuutta ja, ja kärsivällisyyttä ja kasvamista. Mutta sitten siellä on kappale, vaikka haluan, että mua sattuu, jossa puhutaan taas siitä, että mä opin, että ei vitsi isä ja monista levyn aiheista, että ei vitsi, että kipeät asiat itse asiassa puhdistaa ja ne kasvattaa superisti ja itse asiassa mä haluan, että mua sattuu tulevaisuudessa. Mä haluan, että sattuu ja vähän itketään ja, ja, ja se itse asiassa kasvattaa mun ihmisen niin paljon. Millä tavalla Hassan Michael rakastaa? No Mulla on varmaan myös ollut samanlaista pyytetöntä rakkautta ihmisistä, joista mä välitän. Ja välttämättä itse asiassa ihmisiltä mä en välitä. Mun mielestä mun kaikki aina sille kunnioitukselle ja kuka tahansa ihminen tulee vaikka vastaa kadulla, mä annan niille aikaa. Ja, ja, ja niin kuin... no, mun tapa rakastaa on ollut ehkä mun läsnäolo aina. Et mun, se, se, on ollut, että mä oon oikeasti läsnä, kun mut näkee ja, ja, ja on hetkessä niin mukana. Mm, on hauska, että sä kysyt tuota kysymys, koska mä oon tutustunut myös niihin. Tämäkin on varmaan teoria, mutta se five languages, mitä rakkauden on mm, Love kieltä, Languages, just. Joo. Niin, joku sanoi, että se on teoria, että välttämättä se ei fakta. Niin, mutta eri tapella. sanotaan vaikka se teoria. Li liittää niin, vaikka niin, niin, liittää siihen. Niin, siihen. kyllä mä oon vaikka nähnyt, että mulle vaikka rakkauden osoitus on niin kuin, vaikka just kosketus ja, ja, ja sanallinen rakkaus mutta mä nauriskelen väliin silleen, että noihan on jotain juttuja, mitä meidän yhteisöstä ei puuttu. <coughs> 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 Eli se saattaa mennä tolleen päin, mm. että musta tuntuu, että meidän taas yhteisössä ja mun kotona, mun kotona, niin on ollut enemmän, jos mä pohdin vaikka mun äiti, se rakkauden oli ollut vaikka, että just, se, mä en tii, se, act of like service. Et mä menen töihin kyllä. joka päivä, että kyllä, elää kyllä. ja niillä on katto päällä. Yeah. Ja sekin on kaunista. On. Se on tosi kaunista ja, ja siinä on jopa vähän semmoista, ei uhrautumista, mutta silleen, että mä uhraan omaa elämäaikaa siihen, että sä voit hyvin. Sitten, gifting, en mä tiedä, onko ollut semmoinen, mutta ylipäätänsä se sanallinen ja kosketus ei meidän mm. perheessä ollut kauheasti. Se yeah. niin saattaa olla senkin takia, että, että itse itse it, on niinku sellainen ihminen, että et mä annan niinku itse tuolla tavalla ää, niinku rakkautta. Mm. Toi on tosi jännä, miten sä niinku, tuohon niinku vaikka, että miten me ollaan omassa lapsuudessa saatu rakkautta. Ja mä tunnistan tuon tosi hyvin. Tuo service on niinku somalikulttuurissa tosi niinku, varmaan niinku se tapa, millä eniten näytetään rakkautta, vaikka sieltä puuttuisi semmoinen sanallinen, että mm. poika mä oon poikama susta, poika, mä Just. Sua. se on silleen, että hei poika mä oon niinku laittanut sut valmiiksi päiväkotiin joka aamu, mä oon no. laittanut sulle, että sulla no. on niinku kaikki kunnossa, sulla on iidina ollut kaikki mitä sä tarvitset, kaiken nämä on kaikki har hoitanut ja siinä vaiheessa vaikka jos sä niinku teet jotain väärää tai oot niinku vanhemmat niinku jollain tavalla, niinku näyttää sen pettymyksen, niin sekin on semmoista, semmoista sanallista voi Miksi mut on niin kuin, kirottu, että nyt tapahtuu näin? Ja miksi tämä poika käyttäytyy näin? Ja miksi niin kuin, mm. Vähän niin kuin mitä sä puhuit niin kuin martty, eh, uhrautumisessa, niin ehkä mä sanoisin niin kuin, ehkä tietynlainen niin marttyyryys mm. siitä, että miksi tämä tapahtuu mulle, jos sä teet jotain asioita, mitkä on vaikka väärin. Mm. Sä et menesty vaikka koulussa, tai tulee jonkun reissuvihkoa joku tietty teksti, niin. että Michael olta. Niin sen sijaan, että... että se ohjautuisi suhun silleen, että Mike, miksi sä käyttäydyt Michael, niin. miksi sä käyttäydyt näin, tai puhuttaisiin tässä, se on niin. enemmänkin, ohjataan taas sitä niin dialogia ehkä sille korkeammalle Jumalalle, niin. että miksi mut on kirottu tai miksi mun poika käyttäytyy noin, mä en ikinä ollut aasi niin. lapsille, miksi mun lapset niin. on, niin mä ton ja toi on niin kun, ehkä myöskin taas oma tämmöinen palikka, mitä mä oon itse paljon pureskellut <coughs> yeah. ja tunnistan ton tosi, tosi mm -hmm. vahvasti, että ne tavat, miten ja nämä, se syy, miksi mä kysyn sulta tätä on myöskin se, että ne tavat, miten me näytetään ja vastaanotetaan rakkautta tulee tosi paljon siitä omasta perheestä, et, et esimerkiksi, no sä oot itsekin niin kuin vanhin lapsi, niin vanhempana lapsena, kun sä teet niitä act of service, mm. niin silloin on ne hetket, milloin sua niinkuin ylistetään sun vanhempien suusta, että ei vitsi, Hassan on niin barli, hän on niin upea, hän on niin kuin hyvä. Ja tulee niitä verbaalisia juttuja, että validoidaan se sun, sun rakkaus sua kohtaan sen perusteella, mitä sä teet. Mm. Ja tämä on ehkä mun mielestä semmoinen slippery slope, koska siinä vaiheessa, kun sä oot mennyt sen teinivaiheen ohi, ja sä alat niin muodostaa niin kuin sun omia suhteita ja omia, omia rakkauksia, niin myöskin miehenä mä, musta tuntuu, että on semmoinen paikka, milloin moni myös saattaa tuntea riittämättömyyttä, koska meitä hyvin usein saatetaan rakastaa sen perusteella, mitä me tehdään, eikä välttämättä se, mitä me ollaan tai kuka me ollaan. Mm. Ja tämä on ehkä semmoinen niin ristiriita, minkäkaan mä voisin Uskaltaa sanoa, että moni mieskin niin kuin jollain tasolla kamppailee ja piilottaa tosi usein sen minuuden jonkinlaisen maskin taakse ja se maski on vain se tekevä, se mm -hmm. ja se joka tuottaa, se joka tekee, se joka niin kuin korjaa siinä missä niin kuin maskin takana on vaan semmoinen pieni poika, joka haluaa tulla rakastetuksi mm -hmm. semmoisenaan kuin hän haluaa olla. Sä oot Mä saan tosi hyvin Kyllä mä näin esim. tuossa seuraa välillä somea, miten siellä puhutaan, niin kyllä mä oon nähnyt, että monilla miehillä on ollut semmoinen olla just, että mistä puhut. Ja. Mm. Ja se on mielenkiintoista, missä sä uskot, niinku uskot, että se tulee. Uskot sä, että se tulee naisilta välttämättä, koska ehkä mulla on ollut erilainen kokemus kuin monilla, mutta jotenkin tuleeko se itsestä tai heidän vanhemmista, tai että ne on nähnyt, että miehillä on ollut tietynlainen – tapa just toi, että, että the providing ja nää. Onko ne vähän niin kuin itse asettanut itselleen myös sen paineen, että mun pitää olla tällainen, että nää voi olla muuta? Koska musta, en mä tiedä. Tai se kiinnostaa tosi paljon, koska ihmistähän ollaan tosi erilaisia kaikki. Sehän riippuu siitä, kehen sä tutustut, mikä hänen tausta on, mitä hän toivoo suhteelta. Mutta mulle ei ole itsellä tullut niin kuin mun pienessä pari vuoden tapailuissa vastaan, että erikseen vaikka naiset olisi ollut silleen, että hei, mä muuten vaadin, että sä et puhu noista ja että sä mm. vaan oot se provider. Tuo missä tulee. on. Ja Ehkä mä palaan siihen, mistä me aiemmin ehkä juteltiin siitä, että kun on tämmöinen niin kuin yhteisöllinen kulttuuri versus yksilöllinen kulttuuri ja kun mä puhun omista kokemuksista, niin ne tulee tosi paljon siitä leikkauspisteessä, missä mm -hmm. nämä kaksi kohtaa. Ja esimerkiksi, mun on esimerkiksi tosi vaikea lokeroida ja luopua siitä mun, tiedäksä, mä korjaan kaiken, mä pärjään kaikessa, mä en tarvii apua, mä hoidan kaiken ja mä fiksaan kaiken mentaliteetistä ja olla semmonen niinku täysin herkkä. Tai kyllä mulla on nyt, nyt niin kuin, on tehnyt työtä sen eteen ja nyt on ehkä osittain välillä helppo mennä siihen tilaan, mutta se on tosi vaikeaa, mm. koska on ollut kieltämättä kokemuksia siitä, että on kokenut esillä, ei vitsi, tämä on tämmöinen rakkaussuhde, missä mä koen, että mä voin luottaa toiseen ja mm. avatakin. Sit sä saat sen niinku hauska, että me päästiin tähän. Tää on kaunista, että sä sanoit Koska koko mun levy alkoi mm. Eli se oli okay. se ensimmäinen parisuhde, jossa ihminen tavallaan asiassa kirjaimellisesti mulle tuli mieleen, kun me kirjoitin ilmaista mm. terapia kappaletta, yeah. missä oli just se opi, että miehet ei itke. Ja avasin sitä, että miksi että sä, vaikka on tärkeää, että miehet voi puhua yli mistä tahansa tilassa olet. Niin oli, oli se, että Mä kirjoitin, mä muistan vieläkin, kun mä kirjoitin sen johonkin vihkoon. Monet naiset haluavat, että miehet puhuu, mutta ei ole ehkä valmiita, että mitä sieltä tulee. Aivan. No. <laughs> Eikö se, se ole mielenkiintoista? Mulla, mulla oli silloin ja vieläkin varmaan sellainen fiilis, että, että se on, on kaunista, että kannustaa miehiä puhuu, mutta pitää myös luoda jollain tavalla se turvatila, että koska miehet ei puhu, miehet ei uskalla puhua, niin sitten myös on tila, tämä taas yhdistyy siihen rakkaudettomuuteen, mistä on puhuin, eli että miesten pitäisi tuntea myös jollain tavalla rakkautta, ja se ei ole siis taas alleviivan tässä, että se ei ole naisten vastuu, se on myös miesten vastuu ja kaikki siitä väliltä, mutta jotenkin se, että meidän ihmisten pitäisi luoda tiloja miehille ja miehessä oletutuille, että voi purkaa tunteitaan turvallisesti ja että et heitä kuullaan. Musta tuntuu toi, koska mulle kävi noin. Mä, mä, avauduin, toinen ei jaksanut sitä, eikä tarvikka jaksaa, mut, mut. ja, ja tota, sitten mä tajusin, että myös tämä ehkä miesten pitäisi olla myös vähän myös tietää self-worth. Eli myös tavalla haluta olla ihmisen kanssa, joka ei anna sulle tilaa, tai ei silloin jaksa kuunnella sua. Mm. Sitten se ei ole vaan ehkä oikea ajankohta sille suhteelle. Mm. Niin, niin myös miesten ei pitäisi pienentää omia, että mä en nyt näytä tunteita tai mä en, mä en puhu. Vaan rohkeasti puhu tunteista, jos se suhde ei toimi, ei toimi. Mm. Mutta myös monet miehet pelkää selvästi. miehilki ja miesten kulttuurissa on tuotu tosi paljon sitä, että mm. et sä, et sä oot jossain suhteessa – kumppanin kanssa, niin se on ainoa. Se on se vähän niin kuin life mm. biggest goal. Yeah. Se on se biggest, jos se epäonnistuu, että se on siinä. Hei. Niin. Elämään saattaa toi tulla on. toinen kumppani ja mm. toinen suhde. Ja myös, että meidän ihmisten pitäisi iloita. Äh, mä oon ylpeä. Mun erot meni tosi hyvin. Mulla on hyvät välit ihmisten kanssa. Me jopa kilisteltiin, mikä kostaa <laughs> hauskaa. Vaikeasti. mä itkiä ja kaikki ja oli vaikea tunne. Yeah. Sitten sit mä olin silleen, että itse asiassa kiitos. Mä sanoin, kiitos ihmistä, että kiitos viime parista vuodesta. Mä kasvoin ihmisen niin paljon ja mä haluaisin muistaa sitä suhdetta hyvällä. Se so on, aina riitojen pitäisi loppua tai eron pitäisi loppua riitaa ja muistella pahalla. Mutta mitä ne hyvät ajat? Pitäisikö ne heittää vaan jotenkin roskiin? Ei, mutta ehkä no, tuossa no, on no. just toi, että et tosi herkästi me saatetaan kantaa noita asioita just siihen seuraavaan suhteeseen. Ja mulla on niinku ehkä tällä hetkellä just, just, se tilanne, että esimerkiksi mun... Niinku Mun, mun vaimo tosi usein sanoo mulle, että hei, miksi sä et puhu sun tunteesta? <laughs> mik... Sä teet niin jäpäitä tunteita podcastissa <laughs> hommia, sä opiskelet terapeutiksi. Mä aina välillä heitä läppää, että en mä halua tuoda työjuttuja kotiin. <laughs> mutta se on, se on vaikeaa ja se ei johdu siitä myöskään, että ei halua tai ei luota, mutta se on enemmän myöskin sitä, että äh, kaikenlainen viestintä tarvii oman tilan mm. ja Tällä hetkellä niin kun välillä ne tilanteet, milloin niin ehkä mun kumppani pyrkii tulla lähemmäksi ja haluaa luoda muun kanssa semmoista keskustelua, on tosi usein illalla, kun me ollaan menossa nukkumaan. Mm. Ja sillä mä oon silleen, mä jos pääsen siihen tilaan, missä mä en ajattele mitään, ja mm. nyt mun täytyy vetäytyä siihen toiseen, mm. niin se on tosi vaikeaa ja jotenkin myöskin sitä kieltämättä vaatii muuta rohkeutta, mm. että ei jotenkin peilaa aiempia kokemuksia siihen uuteen. Eri ihmiset, eri tilanteet mm. ja jotenkin itse löytää se rohkeus ja Je. tietynlainen luottamus Just. ja vahvuus siihen, että niin tässä täs me ollaan ja jotenkin sano niitä. Haluaisin hyppää tuohon, Messi, kun ku, mä, mä yhdistin että kyllä kun on seurannut myös keskustelua, mistä miehet puhuu, niin Siitähän on ollut paljon, että äh, mun mielestä jotkut mun kehittää Että hitsi, että jos kun on ollut duunia kaikkea, kun menee kotiin, niin sitten haluaa vain hetken. Joo, joo. Ja, toihan kertoo Kertaa siitä, että, että meidän yhteiskuntaan, miksi mun sana mieleen tulee vaan kapitalismi, <laughs> niin, koska niin. kuulee sitä aika paljon. Kapitaali. Mut, Mut onko se kapitalismi? Mä en tiedä. Ylipäätään mm. ylipäätänsä, että nyt ollaan yhteisössä missä ja maailmassa, jossa tehdään duuni sikana. Mm. jossa pohdit luontoa mm. vaikka way back – Ihmiset heräs, että sä on vähän pelto varmaan mm. duuni, vähän yeah. metsästi. siitä, yeah. <laughs> Loppuilta nuotiolla, tiedätkö, puhutaan Vähän kaikesta. <laughs> niin, niin ihan crazy, nykyään on, että joka päivä ihmiset tekee yli kahdeksan tuntia duunia, ja sit, sit meidät hakee lapset jostain, ja sit jos, jos, on lapsia, ja sit, on. Uh, yhtäkin just se aika, milloin pitäisi levätä tai nukkuu, on suhteella. niin Ton takia niin kuin myös nykyään tulee vielä tärkeämmäksi jotenkin aikatauluttaminen ja että huolehtii, että on perheen ja lähisten kanssa niin kuin tiettyjä aikoja. Mä oon esimerkiksi artistin superkiireinen ja mä huomaan, että nykyään mä yritän omistaa vaikka sen koko sunnuntain. Yeah. Vähintään se sunnuntain on mun perheelle ja se on varattu, enkä mä pistä mitään siihen. Ja, ja tiistai vaikka, että hey, et, et, et just in case, jos on niin kiire, että mä en ehdi nähdä, niin mulla on vähintään se yksi, milloin mä näen. Niin se vaatii nykyiset meidät ihmiset tosi paljon semmoista palapeliä ja semmoista. Mutta no, nopeasti mä haluan vielä palata tuohon rakkauteen ja just silleen, kun me puhuttiin just siitä, että et, et jotenkin on ehkäpä tosi vaikeaa, niin jos avata sitä takki uudestaan. Ja, ja ehkä tässä mä haluan niin linkittää myöskin siihen veljeyden teemaan ja niin sanottaa myöskin sen, että vaikka me puhuttiin tuosta aiemmin siitä, että miehen on vaikeaa ehkä niin kuin näyttää niitä tunteita, niin ne paikat ja ne tilat, missä tosi usein esimerkiksi mä koen, että pystyy olla herkkä, pystyy näyttää tunteita, on just niiden veljen kanssa. Ja tässä ehkä tullaan siihen niin kuin eroon, että miten me rakastetaan tai halutaan tulla rakastetuksi sukupuolien välillä. Ja, ja tota, mä joskus. Joskus luin tästä. Mä en nyt osaa sanoa mistä, mutta tota, mä muistan, että siinä oli tosi hienosti, hienosti verrattu, että miten, miten niin kuin nämä sukupuolien väriset niin kuin suhteet eroavat. Ja siinä hyvin sanottiin, että, että miehet on tosi sille, että ne istuu vierekkäin. Siinä, missä niin kuin mies ja nainen istuu vastakkain. Ja siinä mulla, mun mielestä on tosi lohdullista, että Mun on esimerkiksi tosi helpompi puhua tunteista, jos mä istun jonkun friendin kanssa vierekkään ja ollaan silleen, niin kuin avaudun hänellä asioista. Mm. Ja ne odotukset, mitä mulla on niin kuin häntä kohtaan, on se, että niin kuin mä vaikka avaudun teemasta A ja hän on sillä, että shit, aika paha keissi, mutta kyllä, kyllä, kyllä se siitä. Ja se riittää mulle, koska mä en halua tai kaipaa ratkaisuja. Mä en kaipaa mitään välttämättä niin kuin lohtua, vaan mä vaan kaipaan sen tilan, missä mä voin sanoa näitä asioita ääneen ilman, että mun pitää vastata 20 21 kysymykseen sen jälkeen. Siinä, missä ehkä naisen kanssa se keskustelu on tosi niin kuin vastakkain. Hän istuu mua vastapäätä ja katsoo silmiin ja sit mä oon täysin alas siinä tilassa ja sit on Tähän vaikeampaa puhua niistä tunteista, koska se toinen katsoo sua suoraan silmiin ja saattaa kysyä sulta lisää kysymyksiä, saattaa haastaa sua menemästä syvemmin niihin kohtiin. Ja ne on tosi vaikeita ja joskus kaipaa vaan sitä, että joku on vaan vierellä ja on silleen, että sä selvit tosta ja niin kun, mä uskon, että kaikki niin kun asiat järjestyy. Mm. Minkälaisia niin kun eroja sä ehkä tunnistat sukupuolien välisessä rakkaudessa, tämmöisessä veljellisessä, mm -hmm. sirsaarullisessa rakkaudessa. Mä, mä niin kuin ymmärrän, missä puhut. Tuli mieleen just, että varmaan yleensä, missä tulee se vastakkainasettelu, varmaan on ollut, että ne monet keskustelut, missä puhutaan, on ollut jotain, mikä liittyy myös siihen naiseuteen tai miten naiset on kokenut vaikka elämässä, niin siitä voi tulla helposti myös semmoinen puolustautuneisuus ja se, että mä haluan, että miehet ymmärtää, että mistä mä tuun ja mitä mä käyn. Mutta sitten just siinä tilanteessa yhtäkkiä se, mä, mä hiffaan hy, hyvin toi, ää, niin mulla, mulla, mä ymmärrän kaikki noin, just mullekin jos on ollut sitä, että on voinut olla se, kuka on, mutta tässähän mulle tulee taas se risteys vahvasti, okay. koska mä oon just kasvanut itse siinä Kontulassa monien niin kuin, nuorten miesten kanssa, sillä nuoren Mä oon aina nuorista lähtien ollut ihminen, joka on kaikkien kanssa kaveri ja ystävä ja silleen tuttu. Mä en kuulunut vaan niinku yhteen porukkaa, jos se on ollut niinku mun supervoima. Mutta kyllä aina frendit oli, lähisimmät frendit oli niinku miehi ja poikia. Ja sitten muistan, tai silleen, silloin oltiin poikia. Mutta ää, mut sitten vasta tein ikäisenä, mä aloin vähän niin kuin johonkin... Helsingin kaupungin nuorisovaltuusto ja kaikkea täällä syystäkin. Mä olin ihan eri piireissä. Mä olin jossain huoneessa, mä olin ainoa tummoinen nuoria ja mä olin silleen, mitä mä teen täällä. Ja, ja, ja oli paljon oppimista sille, miten systeemit on miten mitä kaikkea on tässä moninaista ympärillä. Ja sitten yhtäkkiä se, mistä mä tuun ja mitä mä kelasin, menee ihan jotkut päälaelleen, tiedätkö Yhtäkkiä tutustu moniin isoihin aiheisiin. Yhtäkkiä tulee vaikka tiettyihin yhteisöihin, vaikka seksuaalivähemmistöihmisiä. Yhtäkkiä sä tiedät, että nuoren kun kasvaa tietyssä on paljon vaikka homofobiaa ja sitten yhtäkkiä tulee niin paljon aiheita, sit sä yrität olla avoin kaikille ja sit sä kehität itseäsi nuorena miehenä, ja sit, sit enää... tulee joka puolelle. Se on niin risteytys vaan ja sit sun ystäväpiiri laajenee ja sit, sit vasta ehkä lukion jälkeen mulla oli ekoja, tai lukion aikana oli ekoja niin naispuolisia niin ystäviä, koska me menin opiskelemaan Sipon asti. Ja siellä oli pari niin mahmuutta mahmutetaustasta, jotka, jotka klikattiin vahvasti ja mä olin ainoa tumma niin koulussa sillä ekan luokalla. Ja, ja sitten sen jälkeen nykyään on ollut laajempi ystävä niin ystäväpoppua. on ollut naisia, miehiä ja mies nais ja muun on ollut erilaisia ihmisiä yhteisössä, jotenka on ystäviä. Niin kyllä mä huomaan, että että niin kuin, mitä sanoisin, huomaan, että se sieltäkin mä tunnistin tuon sun vastakkaassa asettelun jutun, että mä en ole yleensä niissä keskustelut, mä huomaan helposti, miten me päädytään siihen, että joku mies, oletettu mies, puhuu tunteistaan, mutta hän ei tiedosta naisen tai naisen asemaa ja miten he käy, koska miehet. Ja sit, ja, mut miehet, koska sitten se menee helposti siihen, että kumpikin kertoo, mm, mm. kuka ei kuule. Kuka kuuntele, joo. <laughs> ja on tässä levy itse asiassa laini. Meidän lead sinkussa nimeltä niin otamustakin Se, mä olin niin ylpeä siitä kun keksin sen silloin oli, että mä tarvitsin jonkun jolle, ja mä tarvitsin jonkun, joka kuulee mut. Eli mutta, ja sitten mut. Mut, okei, okay, okei, okay, I get it. Sä jonkun, <laughs> jolle tarja. puhuu. Mm. Mä tarvitsin jonkun, joka kuulee, mutta sä tarvit jonkun, jolle puhuu. Eli kumpikin tarvitsi kuulijaa ja kumpikin tarvitsi jonkun, jolle puhuu. Niin, niin tässäkin asetelmassa se menee silleen, että mies haluaa tässä tilanteessa, mies haluaa puhua sen tunteista. mutta kun se, se mainitse juttu, joka osuu siihen naisen asiaan, niin sitten yhtäkkiä sen se, se pitää olla silloin, että ehkä iltoimissa keskitytään vaan mm, tiettyjen yeah, ihmisten yeah, asioihin ja yeah, kuullaan ja luodaan se tila nehän tilat on aina sitten, että ihmiset menee. Eikö sama asia on myös niinku syrjinnässä ja rasismissa tällä, en tiedä, onko se sama juttu, mutta sillä, että äh, ylipäätänsä niin tuntuu, että ihmisillä on väli samo, ne on samalla puolella, mutta ne ei, ne ei vaan anna tilaa toisille. <laughs> se on vaikea selittää, tai yeah. että on pelkoa, tai vaan ei, vaan ymmärrä. Tai uskalla, tai halu, jotkut ei halua ymmärtää, jotkut on arrogant ja huono attitude, mutta sitten niitä ihmisiä, jotka ei vaan osaa kommunikoida. Kommunikaatio on niin tärkeä asia. Ja semmoinen empatia ja, ja, ja semmoinen että välillä on ihan hyvä pistää vaan silleen. Yep. Nykyään tämäkin kulttuuri on tosi silleen, puhutaan päälle. Yep. Ja silleen, mutta välillä on hyvä seuraa. Oh. <laughs> Minkälaisia ää, uusia aiheita sä käsitellyt tässä uudessa albumissa ja mitä se eroaa siitä edellisestä? No viime levy oli ainakin sellainen, että siinä keskityttiin tosi paljon betonitarhaan ja, ja siihen, että millainen just Itä-Helsinki on mulle. Ja, ja, se on vähän niin kuin, mitä sä sanois, siellä oli kantaottavuutta, mutta se oli tosi, siellä oli myös sitä herkkyyttä, mitä tässäkin levyssä on molempia. Sitten tässä on jotain tuttua samaa, mutta se oli enemmän ehkä musta ulospäin ja kuvasin ehkä yhteisöä, mitä mä näen ympäri ja kaikkea tällaista. Mutta tässä levyssä päästään paljon lähemmäs niin kuin mua ihmisenä. Okay. Äh, kysyykö sun edellinen albumi kysymyksiä, mihin tämä uusi albumi vastaa? Mä sanoin, että viime kokonaisuus, jossa, mitä mä näen ainakin sen, oli niin ihan erilainen konsepti kuin tämä, et, et siellä puhuttiin tosi paljon siitä, että mä kannustin itteeni. Se, se, kyllä se jollain tavalla, siellä vähän puhuttiin siitä, että vaan, ja avasin vähän omiin kanavia ja, ja opettelin sitä herkkyyttä viime levyllä, ja se näkyy jollain tavalla siellä. Mm, Mutta monet biisit esim. oli, että ei ollut vaikka rakkausbiisejä. Me ei kuuntele vaikka tänään ja, ja myöhässä enää niin ei niissä puhuta vaikka kumppanista tai mitä niissä puhuttiin, että tänään esim. ilman, että mun tarja avaa, se on väli välipila ihmisille viisi, mutta sanotaan vaan kuunnelkaa se. Niin kymmenen tuhat tuntia, on vielä vähän, niin missä se kertoo tavallaan ja, ja... tää levy taas, mä oon päässyt paljon lähemmäs niin ja rakkautta ja, ja, ja se, niin. Sanoin, että se on erilainen konsepti, ja tää, tää uusi levy Ilmasterapia on ihan alusta lähtien myös konseptilevy. Betonitarha ää, ei ollut suunniteltu alusta lähtien, että hei tässä tulee, tämä biisi meinaa tätä, tää biisi meinaa tätä. Ja ne oli yksittäisiä biisejä, jotka valmistui silleen ää, pikkuhiljaa että yksi biisi valmiiksi, seuraa, seuraa. Mutta tää levy on mun mielestä, mä en tiedä miten muut artistit tekee levyjä, mutta mutta tää oli mun mielestä, mulle ainakin tuntui historialliselta, että mä tein oikeasti niinku 17,5 sama samaan aikaan. Yeah. Eli mä jätin isomman duunin loppupuolelle, että pari vuotta, kolme vuotta mm. pelkästään, että mä elin niitä teemoja. Mm. Ja mä, mä pohdin oikeasti vahvasti, mikä tämän biisin tarkoitus on, mitä mä haluan sanoa tällä. Ja, ja, ja mä jätin kaikki verseet auki, mä tein kertsejä ja tuotantoja, niin millainen tunnelma niissä on. Ja sitten sen jälkeen vasta viime viisi viikkoa, ei, ei tästä päivästä, mutta viisi viikko kesti, kun me itse äänitettiin kaikki noin säkeissä ja versit. Ja se oli raskain aikaa mun uran aikana, koska mä olin siis päivittäin studiolla. Meillä meni yksi päivä itse asiassa seitsemän aamu. tietistä mm. wow. kun me tehtiin sitä love story, yeah. hakattiin ja, <laughs> ja, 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 mä huomasin, että tämä tekotapa oli ihana sille alussa, mutta mutta mä halusin tehdä konseptilevyn alusta loppuun. Öö, ja, ja, on iloinen, että on jaksanut olla kärsivällinen. Ja onko se se, mitä ihmiset huomaa vai ei? Mä en voi vaikuttaa siihen, mutta kyllä mä, kyllä itse haluan uskoa siihen laatuun ennen määrää. Mutta mut katsotaan, tämän levyn jälkeen ehkä voisi tehdä vähän. Pitää myös hauskaa. Ja tässä levyssä, <laughs> tässä itse asiassa mä, mä, otan sanoja vähän taakse, yeah. se kuulsi siltä, että mä en ole pitänyt tätä levyä tehdä hauskaa. Mä oon pitänyt, mutta seuraava jotenkin, Haluaisin sanoa, että niinku, tässä levyssä itse asiassa mä opin pitää hauskaa, jos se keskittyy love story ja oli silleen, että tämä ei ole niin vakavaa. Vaikka mä puhun isoista aiheista, just se Roblen yeah. ja kaikkea, että siellä on niinku myös sitä pelleilyä skitti, jonka nimi on skitti ja skitissä tehdään skittiä. Tiedätkö, sille? se, on minä, niin jonka niinku, vähän niinku, uh, kiusaan muita artisteja. Tiedätkö, kun heitetään levyä, että se tuntuisi, että se olisi levy. <laughs> Sitten mä olin silleen, ei, mä otan skittiin, jos on vaan pelleellä. Ja, <laughs> jossain... Se oli hyvä sketsi. <laughs> <laughs> niin, Mitä skitti? Skit, Mikä on skitti? Skit, <laughs> äh, et, et, myös pitänyt mm. luopua vähän siitä semmoista suorittamisesta siitä, että hei, et, mä pidän hauskaa, mä teen omalla tyylillä ja mä oon aina tehnyt. Ja, ja. Missä sä saat sit, tota, itsevarmuutta siihen sun tyyliin? Öö, varmaan, että mä oon oikeasti pistänyt aikaa tähän. Mä oon pistänyt aikaa. Että mä oon aina ollut muiden artistien niin taustalla tukemassa jollain tavalla ja, ja pisti niin itseni edelleen. Niin se, että mulla on ollut aikaa studiolla ja, ja tuolla, öö, Ehkä se, mä oon mennyt epäonnistumaan lavoille, mokailee eri huoneisiin ja niin kuin eräs henkilö sanoi, että se on oppimista, se ei ole, se ei ole totta epäonnistumista. Niin se mä mun että mä, mä oon jaksanut vuosikaudet mennä sinne lavalle. Mennä keikoille, missä on vähän ihmisiä, mennään missä on vähän, tiedät sä, äh, saat olla days, jolloin ei saa mitään biisoi tehtyä. Mulla oli itse asiassa viime suhteen aikaan itse asiassa, että mä en vuoteen kirjoittanut mitään biisiä. Okay. mä en kokonaisen vuoteen kirjoittanut wow. yhtäkään biisiä alusta loppuun silleen rauhassa itse. Vaan se oli vaan kehittely ja vaan elämistä, niin, niin ehkä se, että, että mä maksan oppirahojeni tässä, <laughs> niin se, se varmaan tuo myös semmoista itsevarmuutta. Eräs Marianne Kiskola, joka oli Pekka Haaviston itsessä tiimissä ja on ja tukemassa häntä siinä presidentinvaalissakin, niin että hän on ollut edes henkilö, joka on kannustanut myös mua paljon. Ei ollut Deep bay Sitten se puhui mulle, mä muistan se mulle tämän kirjan nimeltä How to run a country, Ciceron kirja, ja sitten sanoi mulle, että varaudu tulevaisuudessa. Yeah. Ja, sit sanoin, sitten, ja, ja, ja sitten mä sanoin, että mitä tämä meinaa, musta tuli pressa, että lue vaan. Sitten mä sanoin, että ah no... Puhuin koulutuksesta mm. ja kaikkea mitä. Sitten se oli niin että tietysti presidentiksi ei tulla niin kuin, vaan tällä. Sitten se oli millä? Sitten se sanoi, takamuslihaksilla. <laughs> <laughs> eli, eli, eli se se, äh, se, oli totta. Kuka jaksaa istua eniten? Yep. Se on monilla mm. urilta. Kuka jaksaa olla siellä kirjoittamassa tekstejä jossain pimeässä huoneessa yksin? kuka on se, joka niin, jaksaa? Kaikki paitsi urheilulajit ja mm. missä liikutaan. <laughs> Mutta kuka jaksaa istua eniten ja antaa aikaa sille taiteelle? Tässä tulee mieleen tota, tämmöinen sanonta. Ninsha shah Wow. Tiedätkö, jos sä et grindaa, niin sä et juo sitä sun teetä. Oletko sanoa se suomeksi? Joo, eli se tarkoittaa sitä, että mies, joka ei tee duunia, ei juo teetä. Niin kuin, vähän niin kuin englanniksi, että you reap what you sow. Mm. Ja tuossa tulee tosi, tosi, paljon. Ja ehkä tästä, tästä on, tämä on ehkä hyvä segue tuohon niin yhteen teemaan, mistä mä halusin jutella sun kanssa. Mikä on niin kuin, meidän kulttuurista tulee tosi vahvana, on just tämä sanataide, tarinankerronta, runous. Ne on somalaisessa kulttuurissa tosi syvällä siinä. Mm. ja, ja tota, mä haluan ehkä vähän niin kuin ammentaa, että kuinka paljon sä niin kuin oot niin saanut sieltä, oispa sun musiikkiin tai sun niin oman artistiuraan niin just sieltä sitä sanataiteesta tai tarinan niin omiin, omiin niin artisti. Kyllä mä jollain tavalla, että meidän perheessä ei kuunneltu kauheasti musaa, edes niinku somalialaista musaa, mutta tiedätkö, aina kun oli somali häät ja tällaiset, mm. kyllä siellä musaa kuuluu, instanssia. Kerrotteko teidän perheessä satuja? Satuja, joo. kaikki, aina... Kaikki tietää. Eikö se ole Hyvä, koska jotkut No, mutta <laughs> niissä niinku, niin on versioita. Mutta lähinnä se, että Puhu. jos sä sanot kelle tahansa somalaisen lapselle shekoi sheko, ne tietää, mitä siihen vastata. Koska mm -hmm. se on vähän niinku alusta sillä, et, hei, niin alusta silleen, että hei, nyt mä, eli shekoi sheko tarkoittaa Tarina, tarina. Ja yleensä tarinan kertoja aloittaa sanomalla tarinan, tarina. Ja ä, tarinan tai sadun kuuntelijat yleensä vastaa, että oi mikä ihana tarina. Mm. Niin se on vähän niin kuin aloitus. Vähän niin kuin olipa kerran. Olipa kielä, niin jää. kuka tahansa niin soman nuori, kun sä sanot hänelle ton sanan, he tietää mitä vastata, koska sadut, tarinat – Metaforat. Kaikki nämä on niin syvällä meidän mm -hmm. kulttuurissa. Ja niinku toi sanonta, mitä äsken sanoin, niin suomalainen kielihän oli eh, aapinen. Kirjoitettiin vasta 60-70-luvulla, et se grammar on tosi nuori. Oh. mutta kaikki tämä, mitä, me, mitä meillä on niin kuin sieltä tullut, on sanaperinteen ja sanallisen niin kuin kerronnan kautta, niin sen takia nämä sanat, eh, sadut ja myöskin sanonnat on niin syvällä siellä. Joo, vau, wow, tuo upea nippelitieto. Itse itelle niin kuin, joo, ja, ja somalit on myös nomads. Joo, jo, Eräjormia, erä vai mikä se <laughs> <joo, onkaan>. <laughs> itsekin olen itse asiassa nykyään tutustunut patikoimiseen ja menin oot, oot mennyt telttailleen ja ostin. Olet mennyt joo, metsään joo, vähän Tämä, tämä kesä oli happea. eka, milloin mä menin vähän ottaa happea suomalaisen okay. luontoon tutustumaan. Mutta mutta joo, mm. että et, mulle ei ollut kauheasti kosketuspintaa, että just äiti lauloi, tätilauloi tuollaisia, sieltä. Mm. Mutta mä uskon, että mulla saattaa olla ehkä jotenkin, jos, jos on mahdollista, että on periytyvää tai jotain, mm. koska mä sain vasta vuosi sitten kuulla äitiltä, että mun mummo oli runoilija. Mm. Hän teki Gabeis. Yeah. Eli just semmoisia laulullisia runoja, mutta ei sille mitenkään duunina, mutta hän oli kuulemma tosi hyvä hyväsi. Sitten siis kun mä kuulin äidiltä, mä olen, että mä mielenkiintoista, että jotain voi, joku taito tai juttu, mikä kiinnostaa, saattaa jatkuu silleen suvussa. Niin ei, ei muuten, mutta mä oon halunnut tutustua ja mä oon itse asiassa pohtinut sitten, että meis lomalle Somalia vähän pieneksi aikaa tutustua myös siihen. Ja tätä, tämän levyn itse asiassa isoimpi rispiksi oli, että mä halusin tehdä vähän somalivaikutteista musaa tälle levylle – joissain biisissä on vähän kätketty niin somalikieltä ja, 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 ja tällaista. Mutta mut, mut ö, ei oo niin kuin, siitä ei tullutkaan kauhean niinku somali musasta inspiroitunut levy, mutta monet asiat oli inspiroitunut niin mun kulttuurista. Et, et esim. kansi ehdotus siihen alussa oli semmoinen, mä löysin mun kotoa semmoisen kuvan, missä mun tärit ja äiti istuu Tampereella 90-luvulla olohuone lattialla ja ne söi yhdessä niistä niin yhteisestä tarjottimesta. Ja ne oli, se oli niin gangsta kuva, mä lupaan, <laughs> ne oli kaikki näe niin näin ja se <laughs> yeah. söi näin. Ja sit, sit, sit mä olin vaan wow ja, ja, ja mä olin sille, pitäskö toi tehdä uusiksi, se ei tuntunut oikeel. No pitäisikö tuota kuvaa käyttää sitten loput mä annan olla, koska mun molemmat äidit on menehtynyt syöpään viime viiden vuoden aikaa. Mä haluan kunnioittaa heidän silleen, ettei voi kysyä. Ja, ja sitten, niin tota, sitten mä en lopulta pistänyt sitä siihen, ää, ja, mutta se oli mun semmoinen inspiskuva, yeah. että toi on ilmaisterapia mulle. Yeah. Tiedätkö, sä viisi siskoa yhdessä istumassa, ja kiva, kun me puhutaan tämmöisestä miesten tunteessa, niin viisi siskoa, istui siinä. Samalla autone. Samalla autopituudella, ja, ja puhu toisilleen. Ja mä olin silleen, että mä haluan tota ystävyyttä, mä haluan tota yhteisöä mun ympärille. Ja se on kaunista, että on terapiaa, ja, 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 ja sehän myös, en tiedä, onko avoin asia tässä. Se Joo, että sähän myös opiskelet esimerkiksi terapeutiksi, minkä mm. on tosi... Mä olin eilen niin haipeis kun sä kerroit mulle, ja mä olin silleen, yes! katsotaan, ehkä <kustit> hänestä tulee seuraava terapia. Me, <kustit> <kustit> me ainakin puhutaan tässä aika hyvin, <kustit> voisi olla, vois olla. Uh, Mutta, mutta uh, niin, että säkin opiskelet terapiaa, niin terapia on tärkeä, kaunis juttu, mm. mutta Suomessa esim yksi se ongelma on ollut, että monet monet vähemmistöihin kuuluvat ihmiset, ää, niin niillä on ollut tunne, että ne ei löydä terapeutta, jotka ymmärtäisi heidän kokemusta. Se mm. on tosi, siistiä, että sä sitä, että kannustaa myös, myös moni, jotka näkee vaikka itseään tuolla alalla. Missä ehkä mä, mä voisin, <laughs> ehkä tulevaisuudessa myös. Tuo on kiinnostava, kiinnostava ala, mutta mut se, mikä, mitä olin sanomassa, oli, vaikka terapia on tärkeää, ja kaunis asia ja, ja hienoa, että ihmiset löytää outletteja, että ne voi mennä purkka ihmiselle, joka kuuntelee, mutta sitten samalla mulla taas tuli tätä levyä tehdä sitä, että terapeutti myös urana on sellainen, että, että kun joku kerran sanoi mulle, että hei, niin kaikkien pitäisi mennä terapiaan ja mä olin sellee, että toi ei ole mm. fakta. Kaikkien ei, ei pidä, <laughs> kaikkien oikeasti ei pidä, mm. mutta silloin mä tajusin, että siinä on ihminen, joka ehkä on tietyssä kulttuurista ja tällä ja kelaa, että kaikki tarvii Toisinpäin mä oon kuullut tarinoita, missä ihmiset on mennyt väärälle terapeutille ja ne ihmiset on luonut vaan lisää ongelmia että näille ihmisille, että et, et se ilmainen terapia ja se, että lähellä on ihmisiä, jotka kuulee, joo, se ei ole mikään ammatillinen juttu. En sano, että ihmiset korvaa terapeuteja, mutta kautta aikojen yhteisöt mm. ja ihmiset on kerääntynyt yhteen ah. ja puhunut, niin se on myös hiilaavaa ah. jollain tavalla, niin Kyllä, mä halusin tätä, tätä tuoda tässä levyssä. Joo, mä oon samaa mieltä, että tietynlaiset, kun sanotaan, että on, on noita keittiöterapiahetkiä, hetkiä niin niillä on myös oma paikkansa. Ja ne on, niin kuin, just kun me ollaan puhuttu tuossa aiemmin niin kuin yksinäisyyden teemoista ja ehkä niin kuin myöskin siitä, että ihmisillä ei välttämättä ole niitä tiloja niin kuin jotenkin jakaa tai kertoa tai tulla kuuluksi tai nähdyksi, niin välillä se niin kuin pieni hetki, milloin sä verrat sen kahvin, kaverin kanssa keittiössä ja sitten niin se vetää sulle se keittiöterapia mm. on oikeasti paikallaan. Ja sitten taas tämmöinen niin äh, terapeutilla käynti on sitten taas silläkin on paikkansa, sit kun sä haluat niin kuin ehkä tämmöisiä, niin syvempiä rakenteellisia muutoksia ja jotenkin päästä niin kuin myöskin ymmärtämään niitä toimintamalleja ehkä syvemmällä tavalla, koska meidän ystävät tietää meistä vain sen verran, mitä me kerrotaan. Ja vaikka on kuinka läheinen ystävä, niin ei me välttämättä kaikkea kerrota kaikille. Mutta sitten taas terapeutin kanssa sul saattaa olla tämmöinen niinku luottamuksellinen suhde, mikä perustuu siihen niinku salassapitovelvollisuuteen, missä voi kertoa myöskin niitä asioita, mitä ehkä ystävän kanssa häpeää. Tai ei halua niinku murtaa niitä, malleja, kuvia, mitä toinen on rakentanut susta. Mm -hmm. Sanottaakseen ääneen, niin kuin, että tämä on oikeasti ihan paskana näistä asioista. Mm -hmm. että, että en mä olekaan se vahva tyyppi, ketä sä tunnet ja ketä sä niin kuin, oot tukeutunut, vaan mä oon oikeasti aika rikki. Mutta mm -hmm. terapeutin kanssa pystyt ehkä vähän enemmän mennä siihen. Just. se on tärkeää. Mutta joo, on, on samaa mieltä, että ei se niin kuin, ei se välttämättä ole niin kuin ratkaisu kaikkeen. Ja vaikka menisikin terapeutille, niin ei se välttämättä niin kuin auta mihinkään, jos ei ole valmis itse tekemään sitä työtä. Et se on sama sä menisit niin kuin menisit personal trainerille. Se voi heittää sulle kaikki ohjelmat ja kaikki, mm -hmm. mutta sun pitää nostaa se paino. Tohto. Sun pitää niin kuin tehdä sun duuni ja sun pitää niin kuin jotenkin saada itse sieltä niin kuin, mm. sieltä, sieltä. Mun, mun tota, ystävä on käyttänyt joskus tämmöistä vertaiskuvaa, että Välillä meillä on niin kuin taipumusta mennä pinnan alle. Ja siellä pinnan alla joskus me mennään tosi syvälle itteemme Ja sillä ei ole kauheasti arvoa, jos sillä ei ole kykyä tulla takaisin pinnalle, tuomaan niitä helmiä, mitä sä löysit sieltä syvyydestä. Mm. Jos sä unohdat itse siihen syvyyteen, kukaan ei tule pelastaa sua, Se on sun duuni tulla ylös, ottaa happea jakaa ne aarteet, mitä sä löysit sieltä syvästä ja ehkäpä sukeltaa uudestaan, mutta niin kun, jos sä oot paikassa, missä sä oot yksin, niin se syvyys, yksinäisyys, eh, solitude saattaa niin kun käydä myöskin tosi vaikeaksi. Ja mm. sieltä on tosi vaikea tulla taas pinnalle myöhemmin. Mm. Niin, niin, niin. Kaikella on paikkansa ja kaikella on aikansa. Tota, mulla on tässä muutamia kysymyskortteja. Niin mä voisin ehkä vetää nää tähän tälle e, yeah. Salamon kysymyksen loppuun ja sen jälkeen mä oon kuffassa hykärä. Hei. ei ole mitään niitä. Niin mä vaan heitän näitä kysymyksiä, niin, niin sä voit heittää niinku yeah. omia vastauksia tälleen näin. <coughs> Speed round. Yes. Millainen on, on hyvä mies? Milloin on hyvä mies? Mä sanoit, tuli, no eka mikä tuli vaan mun mieleen, läsnä. Hmm. Läsnä mies. Asioissa koet häpeää? Asioissa koet häpeää tällä hetkellä. missä koet häpeää. Ehkä aika on ollut nyt semmoinen, että perheen kanssa läheisyys ja mm. näkeminen. Kyllä mä haluaisin pitää huolta sitä, että ehtiin nähdä läheisiä ihmisiä. Mm. Mikä sai sut suuttumaan viimeksi? Mut sai suuttumaan. Öö, Mut sai suuttumaan sellainen tilanne, missä tota, tunsin, että joku epäilee mun taitoja. Ja mä jotenkin aloin pohtia sitä, että se siitä, kuka mä oon niinku tai mitä mä näytän. Että ei epäilti mun luovuutta ja päättäväisyyttä. Mä... AKA mikroagressi. <laughs> mä menen tähän vielä syvemmälle, että tota, haastaa vähän lisää. Että miksi sun mielestä... Suuttuminen tai viha on myöskin hyvä tunne? Öö, se ei jää kehon. Tai suuttuminen, jos tälleen ulospäin. Kyllä, mä huomaan, että mä oon aina pitänyt itseäni siitä, että mä en suutu kauhean helposti tälleen, että mä pidättelen ja mä oon ehkä päässäni kätken jonnekin Sitten Se voi näyttää myös tietyillä eri tavoin epäterveelliseltä. Mutta mä oon ainakin lukenut siitä, että suuttuminen, jos et päästä, ulos ärsymystä, vihaa, niin se saattaa itse asiassa mennä ihoon ja näkyy ihmiseen itse asiassa ihan ongelmiin. Kuulemma atoppinen iho tai monet just ekseemat, nämä saattaa laukasta stressiä, että sä et päästä asioita ulos. Miltä tahansa se on, onko se liikkumisella vai että sä menet hakkaa vähän nyrkkiölle säkkiä vai onko se, että sä vähän huudat ja itket välillä, mutta, mutta se, you know. Mikä tuottaa sulle eniten iloa? Öö, ystävät tuli mieleen. Mm. Ystävät. Se, mitä niin ei pelkästään tämän niin podin aikana myöskin muutenkin, miten sä oot niin niitä sun ystäviä, niin jotenkin tuntuu, että he on tosi isossa roolissa sun elämässä kyllä. Kiitos. Niissä on tullut kyllä viime vuoden aikana tosi iso osa elämää. Miten mieskuva on muuttunut sinun nuoruudestasi? Ää, mieskuva on muuttunut nuoruudestani se, miten mieskuva on muuttunut nuoruudestani, niin on ollut se, että ainakin omassa piirissä tuntuu, että miehet on saanut moninaisen pakkuvastoa, että mitä on olla niin kuin mies. Kaipaan eniten. Kaipaan eniten äidin läsnäoloa. Hmm. Yeah. Shout out Hoya. Shout out to you. I love you. <laughs> Mikä tuotti sulle iloa viimeksi? Mulle tuotti iloa viimeksi, no se, että kun mä näen, että kuinka monta ihmistä tässä ympärillä on, ja, että voin tukea omaa yhteisöä, niin kuin yrittää, yrittää ja tehdä niin kuin omaa juttua ja luoda tilaa niin kuin muille tehdä, tehdä mitä rakastaa. Sitten tämä viimeinen on tämmöinen up mutta se on enemmänkin haaste. <laughs> Mutta tota, haluaisit sä soittaa puhelun jollekin sulle tärkeälle miehelle ja kertoa, että sä rakastat häntä? Ehdottomasti, easy homma. Right. Tuli heti mieleen, kuka se voisi olla. No niin, <laughs> let's do it. <laughs> no, soitan, jo. Joo, broski. Ja broski, Mitä kuuluu? Habibi, hyvä, mitä sulle? Habibi, kaikki hyvin, veli. Ihana veli, kuulla nopea. Veli, mä halusin vaan soittaa sulle, että, että, että oot mulle superrakas. Mä arvostan sulla tosi paljon. I appreciate you about <laughs> <are also laughs> bro all thank you to all rakas. I love you my brother. Kiitos. Se on I appreciate ihan isä nice to oh, Kiitos. Oh, oh, That made my day my broski. Kiitos. Ja ja I'm sä tiedät cool. veli, meillä on pitkä matka yhdessä ja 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 ja, ja susta on tullut niin mulle veli ja, ja perheenjäsen. Sata prossta sata prossta veli saa mua aivan vahvalla. <laughs> ja arvostan on paljon, että olet ollut tukemassa ja, ja haluan myös tukea sua ja tehdä Hei, niin, hienoa ja juttuja. Pyysiäri, sata prossta veli, sata ja kymmenä prosta veli. Sata ja, ja kymmenä, <laughs> ja ole kysymysmerkkiä tässä jutussa. <laughs>

Bro, shabbat. <shabbat> Kiitos. Mä oon tosi ylpeä sinusta, että mitä mihin sä saavuttanut ja mitä saat, nyt tekemässä ja mitä hullu duu, niin tällä hetkellä. Like, pitää olla oikeasti ylpeä itsestäsi. Vielä on ollut pitkä matka, veli, ja nyt me tässä, veli, that's crazy. Mä nyt tässä pitää, pitää, vaan miettiä ja mistä on tullut ja kaikkea. Ja tässä vaiheessa no. veli haluan sanoa sulle myös kiitos tosi paljon ja sä tiedät että kun mä soitan sulle aina, tota, se on niin kuin aina aidosti ja, ja, ja tällaista, mutta tota, merkkaat mulle tosi paljon ja, ja mä oon siis itse, mä oon tota, itse asiassa nyt haastattelussa myös, yeah. mutta haastettiin soittaa jollekin mulle rakkaalle ihmiselle Opa. ja, ja, ja sa, mä olin silleen helppo. Helppo juttu. Tässä on yksi li Liban, Liban haastattelemassa mua. Jäbät jo tunteet ää, tällaiseen episoodiin. <laughs> Shout, Shout out, Niin, niin mä sanoin, että heti mä, mä tiedän, kenen mä soitan. Mutta paha historia mun ja Hamzassa on se, että mun levylhän on Hamzan ää, äänitys, keskity okay. yeah. missä Hamza kannustamaan että hassan, keskity itseesi. Okay. Niin se äänitettiin mun ihan ekan eron ää, okay. jälkeen. Ja se on aito äänitys, että mä äänitin Hei. Hamsaa, Ai, <laughs> Hamsa tietävät. <laughs> ja se päätyi levylle. Ja nyt täällä ollaan taas soittamassa. Nyt Hamsa ei enää luota muun Ei, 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 ei Hamsa. <hys työntekijä> Bro, sä, <hys työntekijä> sä puhut vaan lai tosi kauniisti, tosi hienoa nähdä teidän veljeltä ja tosi, tosi kauniisti puhuttu. Ja te olette, totta, esi esikuvia Ai, vi, myöskin kiitos. monelle miehelle. Sata prossaa, veli, sata prossaa. Veli, jos mä puhun tuolla, veli, kuka sit puhuu? Eks niin? Just, ni? Just näin. Näytä esimerkkiä. Kiitos, Hanna. Sata prossaa, sata prossaa. Habibi, habibi, habibi. oot rakas. Mä Palataan, veli, soitellaan. Moi, oot moi. rakas. Nähdään. Siellä oli <laughs> todella aito veljelen ja As it's supposed to be. As it's supposed to be. Sinut, tota, tähän loppuun vielä jotain niin kuin? viestiä tai kommentteja, mitä sä haluat laittaa kuulijoilta ja jotain sanoja, saate-sanoja sun albumille? No varmaan sanoisin vaan lyhyesti, että et, et, äh, nyt on ulkona mun ilmaista terapia nimenen levy, jota ollaan tehty niin oikeasti sydämellä viime kolme vuotta ja just tällekin Kanavalle just sopiva aihe, niin että et, et miehenä, nuoren miehenä niin puhun rakkaudesta ja tunteista ja tutustun itteeni tässä levyssä, niin mä uskon, että et moni tulee samaistua tuohon levyyn ja, ja, ja katsotaan mihin se matka sitten lopulta vie mm. tän levy jälkeen, mutta mm. ensi vuonna luultavasti tulee kiertue ja, ja enemmän musaa ja kannustan kuuntelemaan ja antaa sillä aikaa, jos on aika. Okei, okay. kiitos. Mm. Läke, kiitos. Kiitos, että kuuntelit jakson tänne asti. Muista tykätä, kommentoida ja reitata jakso ja ota jäbät ja tunteet Instagram ja TikTok-tilihaltuun. Normalisoidaan miesten tunnepuhetta yhdessä.